Oikein loistavaa painiperjantaita teille kaikille. Tervetuloa uudistuneen painiperjantain pariin. Onko Retkulla vielä 13 salkkua? Mä toivon, että ei. Retkun salkut on kaikki takavarikoitu, ellei sillä jossain hollis jotain. Niin painiperjantai on tosiaan WW2K22 pelillä tehty universe, missä käytännössä katsotaan, kun tekoäly painii keskenään. Siellä on minun hahmoni, siellä on chatin hahmoja näistä matseista voi sitten virtuaalivaluutalla, eli kanavapisteillä, Twitchin kanavapisteillä, ennustaa, kuka vie voiton. Mitään palkintoja ei ole luvassa, ainoastaan egotusta ja kaikkea sen sellaista. Mä tossa pikkasen chatille näytin kalenteriin, se on aika tiivis, mutta kalenterista ei kannata välittää millään tapaa. Tää on vaihan vaan tän konseptin ja formaatin takia kaikista ehkä simppeleen tälleen. Iso homma tehdä uusi hahmo. Joku sanoi, laittoi kommenttia mulle, että ei ole, että sen saa tunnis valmiiksi. Mulla meni yli 20 tuntia. Joten se vähän riippuu, kuinka paljon sä haluat laittaa siihen silleen niin kuin rakkautta. Ja näin. Joo, kyllä. Mut joo. Ja tässä vielä nopeata YouTubea puolelle näytän myös tää settiä. Painiperjantai on nimi. 112 osallistujaa, 9 matsia, mikä on maksimi. Ja siinä näkyy meidän mestarit tällä hetkellä, ja joukossa on totta kai myös sitten custom-hahmoja, chatin tekemiä hahmoja sekä meikäläisen oma hahmo. Ja pidemmittä puheitta, hei! Lähdetään käyntiin! Kuulkaas tämän päivän matsiin. Mä aloitan shown heti saman tien tästä. Ei Julle valitettavasti jo Rips Areena. Ensimmäisenä matsina meiltä löytyy Sheamus vastaan Phantom. Toisena matsina meillä on naisten tag-matsi, siellä on Margaret Kukkendaali, mikä ei vissiin vieläkään saa rahoitusta. Vai miten se Diamond menee oikein loistavaa sinne kanssa. Billy Kay ja Peyton Royce. Seuraavaksi meiltä löytyy Mike Baker vastaan Big E. Neljäntenä matsina meillä on Triple Threat, missä on Jay Hale, uusittu Jay Hale, Daniel Downwater sekä Mark Sanchez. Nyt kissa sun häntää mun kahvikupissa, voitko jatkaa matkaas? Joo, ei tuu valtion rahaa, ei tuu. Ja viidentenä matsina meiltä löytyy Robert Roode vastaan debyytin tekevä El Pantera, joka on siis Elsan hahmo. Hän tekee debyyttinsä tän viikkoisessa showssa. Kuudentena matsina Shelton Benjamin, Bobby Lashley. Rinnalla hänellä on MVP Cedric Alexander Shelton Benjamin. Ja Peter Dimia vastaan. Seitsemäntenä matsina meillä on naisten one-on-one Bailey vastaan Tiffany Dalton. Kahdeksantena matsina meiltä löytyy Big Bad Trevor Bear ja Aldo Mac vastaan John Morrison ja The Miz sekä main eventtinä AJ Styles vastaan Roman Reigns. Taustalla häärii tottakaa Paul Heyman, Jay Uso ja Jimmy Uso. Näin. Silloin meidän ensimmäinen viikko. Se on siinä. Ja me lähdetään käyntiin. Mä oon jonkin verran säätänyt AI:ta tässä myös nyt tiettyihin asioihin. Mä en ehkä halua paljastaa, ellei mitään tapahdu. Mutta tätä AI:ta pystyy jonkin verran säätämään näitä juttuja. Myös, siis kuten näette, nämä kaikki taustat tässä, se on vain tätä showta varten. Tää musiikki tässä taustalla on vain tätä showta varten. Kyllä me ehdottomasti, siis eka viikko pitää olla vähän sen löysä, vähän sen chilli. Kyllä tää tästä lähtee, tulee erilaisia matseja ja näin päin pois. Ja hei, meillä on uusi areena. Meillä on PMP-areena. Ja itsehän kun tässä myös niin selostajana olen, niin kyllähän se täytyy pöydän taakse mennä. Se on se juttu. Ja nyt mä yritän olla sanomatta Shenmue tätä koko ajan. Sieltä lähtee kuul. Celtic Warrior, on se vaan sellainen. Siis mä mietin, mä tuun puvun kanssa joka kerta, mutta musta tuntuu, että mä en mahdu meihin. Huomatkaa vesileima, ei oo WWE, vaan se on PMP. Näin. Tää on pikkasen parempi organisaatio. kyllä tää. Severille oikein loistava. Se on perjantai kuule. Tiistai ja uusi perjantai. Huhhuh.
ei hirveän paljon Sheamusta näkynyt tota noin, en tiedä voiko sanoa aikaisemmassa universessa, koska sitä ei koskaan tapahtunut. Siis BNP on ehdottomasti parempi kuin WWE. Aivan käsittämätöntä. Ja sieltä tulee. Sieltä tulee. Helsingin lahja maailmalla. Pikkasen kuumotukset kyllä Sheamuksella. Sieltä tulee kuule Phantom. Painitaan niitä. Mä en tiedä mikä lyhenne PMP vielä on, mutta ehkä se voi olla painitaan niitä paineja, menee ja tiedä. Sheamus vanha introbiisi. Mä en itseasiassa muista siitä muuta. Huusko siihen alkuun pella? En muista Sheamuksesta tuli niinku yhtä. Onko Phantomin todellinen Phantomi Painmaker vai onko se kuitenkin kalamies? Mene ja tiedä. Mut joo, hei, tervetuloa PMP Paini perjantai. Ensimmäinen matsi, Sheamus vastaan. Hyvin kalpea, vähän tämmönen murhaaja. Siis molemmat on kyllä kalpeita. Siis voiko olla, että Sheamus on ruskettuneempi mitä Phantom? Ihan käsittämätöntä. Ja sieltä vahvasti STOlla aloittaa Sheamus tämän viikoittaisen shownsa. Ja kovaa iskua sinne kuule heti Phantomin kasvoihin. Katsotaan, miten Helsingin lahja painimaailmalla tästä herää. Ei, melkein tuli kova clothesline, mutta ei sentään. Sieltä saatiin pikkasen iskuja siihen lentää kuule. Ja harteille ja köysille. Se on just näin. Ensi viikolla oikeasti Paini perjantai. Jos en olisi tehnyt roita, niin ensi viikolla olisi oikeasti Paini perjantai. Tarvitaan Max Paini tänne kanssa. Mähisemään. Ja sieltä. Mikä tuo oli? Siis, onko se Atomic Drop, mutta onko se sellainen reverse? Eikö Atomic Drop tuonne takapuolelle? Ja siinä lentää Sheamus kehän ulkopuolelle. Pikkasen näyttää, että siinä saattaa pää kolahtaa. Mitä lähti tuomari? Mitä rupeaa painimaan? Ihan käsittämätön tilanne. Tuomari kanssa rupesi painimaan. Ihan uskomaton. Mitä Phantomin päässä liikkuu? Sieltä pikkasen kulle lihaksia näytellään. Nuo vatsalihakset hieman näyttää maalatuilta, mutta uskon kuitenkin, että salilla ollaan kovasti tehty. Mulla itellä myös on maalatut vatsalihakset, koska oikeeta olla kova potku. En olettanut, että Phantomi saa noin korkean potkun aikaiseksi. Ja iskuja jaellaan vasemmalta oikealle. Ja sieltä Kutvrent suplexil siihen kuule. Kovalle, ei toi hirveän kova, mutta vähän pehmustetulle kehän ulkoreunalta, ulkoalueelle. Miksi pelaaja kanssa oikein loistava? Mitä siellä striimailtiin? Tervetuloa painiperjantai jännittämään maailmaan. Sheamus nostaa sieltä Phantomin. Tuomari on kuudes. Nyt pitäisi päästä hiljalle ja kova powerbomb. Voimapommilla siihen kuule lattialle. Pitäisi päästä kehään pikkuhiljaa. Tuomari on seiskas. Mikä farssi tästä tulee? Sieltä jonkun näköinen, mä en tiedä, joku näköinen chokeslam, se on vähän ehkä tollanen modifoitu istualta. Ottako ring out voiton? Nyt Phantomin täytyy nousta. Vai tuleeko Sheamus takaisin? Ei. Nyt on kiire! Phantom, nyt on kiire! Nyt täytyy juosta! Juokse ja kyllä, viime hetkellä. Ja sieltä lähtee Trouble in Paradise. Out of nowhere. Selätystä päälle. Onko se siinä? Miten tässä käy? Sheamus potkaisee irti. Huh. Max Payne versus Alan Wake on saatava universe. Se on todellinen Remedin lippulaiva. Jossain vaiheessa mä varmasti tuun tekemään jotain omia custom pay-per-viewtä myös. Electric chair droppia lähtee hakemaan, mutta Sheamus tästä pääsee irti, ottaa sieltä kuule kiinni ja... Euroopan uppercut sinne takaraivoon tai yläselkää. Aika järkyttävä. Ja sit lähtee harteilta. Onko mikä Celtic Cross tai mikä? En oo ihan varma. Melkein lentää ulos kehästä, mutta köysi pelastaa viime hetkellä. Tuomari laskee ja Phantom potkaisee irti. Ei riitä mitenkään. On Celtic Cross. Mä kerrankin muistan jonkun liikkeen nimen oikein. Mä oon jopa vähän ylpeä. Ja sieltä tulee backbreakeria ja aivan järkyttävää bicycle kick. Onko se siinä? Ja laskee, ja yksi, ja kaksi, ja kolme. Kyllä, Sheamus ottaa aika helpon oloisen voiton tästä ensimmäisestä matsista. Phantom valitettavasti ei tähän oikein voi mitään. Just helppo. Ja onko tässä nyt jonkun näköistä, tiedätkö, kato?
ja tuttuun tyyliin, miehen kun painii, niin selkeä pystyy kättelemään, ja Phantom siinä kuule voittajan käden nostaa ilmaan. Sheamus ottaa piste tästä ensimmäisestä matsista. Syyskuun ensimmäisen painiperjantaihin meillä oli täällä tänään ja sieltä tulee. Niin se oli Amazon SE, eikä Amazon, kyllä mä sen tiesin. Toisin kuin Vince, mä tiedän ketkä tuota painii mun omassa sarjassa. Kato, kun sulla on ton putki mukana ja huitoo siellä, kuule portaita kuin mikä. Ottelussa ei kyllä saa tuota putkea käyttää, mun ihan varma siitä. You got some damn issues. Toimiks tää damn pissies? Kyllähän kissa on mukana, mutta sillä tänään ei oo matsia valitettavasti. Vai onko? Ei voi tietää. Kuka sieltä tulee seuraamaan? Hänen joukkuetoverinsa. Margaret Guggenheim. No, vähän tämmönen powerhouse-tiimi. Ei tänäänkään. Eikö se oli Guggendahl eikä Guggenheim? Sama asia. Braun Strowman paras WWE. Sitä olen tässä fiilistellyt koko päivän. Mahtava tähän balas. Eikö siis palas WWE? Mitä helvettiä? Onko siellä nyt tullut kovasti sitten niin kuin comebackkeen sen jälkeen, kun Vince on lähtenyt? Joo, kissa on mukana, mutta ei välttämättä matseja, mutta se on organisaatiossa kyllä mukana. Palkka maksetaan hänelle. Mua harmittaa suuresti, kun on tää uusi OBS tullut, niin tää mun preview-ikkuna on tosi pieni tässä. Tosi pieni. Mä en esimerkiksi nää osviittaa ollenkaan tosta, että mitä jengi on äänestänyt. Kielväri nyt tekee mitään muuta kuin tuhoa porukkaa, niin kuin aina on se. Ja sieltä saapuu heidän haastajansa, heidän vastustajansa, Igoris. Onko muuten ensimmäistä kertaa, kun me saadaan Iconixit ihan niinku oikeesti? Tää peli tarjoilee meille koko Iconixia, mutta me ei koskaan olla käytetty niitä sitten. Ei olla laitettu mihinkään matsiin. Pirun kova Clash at the Castle käytiin viime viikonloppuun. Kannattaa siika. No, kun mullahan tässä kävi sillä tavalla, että mä peruin ton networkin, mut sit toissapäivänä tuli puhelimeen vaan, että hei, me otettiin sulta taas 13 euroa. Terveisin tota networkki. Ja. Niin, mä menin sitten katsoa, että mikä homma. Minkä takia on, koska mä oon perunut sen. Se mulla aikaisemmin oli ongelmaa sen kanssa, koska mä olin unohtanut mun aikaisemman käyttäjän sinne. Niin mä tein sitten uudella sähköpostilla Wrestlemania aikoihin. Niin. Siinä oli sellainen kirosin tästä eilen striimistä kanssa. Siellä on, tiiätsä, perus sun tilaus, kyllä. Sitten on valitse listalta, miksi sä haluat perus sun tilauksen. Ja sit siinä on, tiiätsä, pieni nappi, missä lukee kankel, ja sit on iso punainen nappi. Ja mä olen, tiiätsä, kankel on tavallaan se, että sä niin kuin peruutat sen sun peruutuksen. Ja se punainen nappi on sit se, millä sen saa niin kuin peruutettua. Niin mä painoin sitä punaista nappia, mutta se oli just nimenomaan toisinpäin, että sun täytyy ottaa se pieni kankelointi sieltä. Niin mulla nyt on sitten vielä tää kuukausi ilmeisesti networkki, niin melkein se voisi katsoa sen shown sieltä. Mutta se siitä showsta, ja nyt takas tähän showhun, ja sieltä huikee takedowni Amazonessa näyttää pikkasen painitaitoja, ja Billy Kay on pienessä pinteessä. Vaihtoon mennään kuitenkin, ja Margaret Guggendahl pääsee, sieltä on erittäin tämmönen powerhouse tää joukkue. Todella vahvoja ehdokkaita naisten joukkueen mestaruuteen Amazonessa ja Margaret Guggendahl. Ja täytyy myös sanoa, että Billy Kay ja Peyton Royce tässä vähän niinku ykköshaastajina on. Niin jos tästä Amazonin se Margaret voiton ottaa, niin ovat aika hyvin kyllä. Tulevassa Money in the Bankissa voi hyvinkin olla kuule naisten joukkuemestaruusmatsissa mukana, ja sieltä aivan älyttömän tyylikäs Cut French. Jo simulaatio show, joo, me ei pelata mitään tässä. Me ei pelata yhtään mitään, se täytyy tietää heti, ja jos valmistautuu siihen, että Merkkari pelaa jossain vaiheessa jotain, niin ei. Tää on pelkkää simulaatiota. Sampa oikein loistava ilta. Vanha kunnon no I don't want to kankel nappulla, jep, kyllä, isolla punaisella. Ja sit kun se oli nimenomaan se kankel, mikä siinä oli, eli siis cancel joku lausuisi jopa, niin se nimenomaan näytti siltä, että sä sillä niin kuin kankeloit sen sun kankelointiyrityksen. Mut ei, sillä nimenomaan kankeloitiin se. Ja sieltä kuule köysien kautta aivan käsittämätön springboard, flying crossbody, selätystä päälle Margaret Guggendahl
pääsee ykkösellä irti. Huh. Hirvi häärepäkkeelle kanssa oikein loistavaa. Tässä kuule viikkojen aikana mä oon tätä mun aitioa vähän täällä pikkuhiljaa rakentanut. Siinä on kehässä myös lukee painiperjantai on tuo sama logo, mutta se on vaan silleen himmeenä, että se ei tiedä, se ei, mutta siinä näkee irvistävä pussipää, kun oikein tarkasti katsoo. Ja sieltä nousee kuule deadliftinä kutvrentsiä siitä yli jälleen kerran, kun tässä todellakin Margaret Gukendal näyttää voimansa, dominanssinsa täällä PMP:n painiliigassa, eli painiperjantaisessa. Siis mä oikeasti ehkä joudutaan Jurin ja Jurin nimet vaihtaa. Jos tekijät on paikalla, niin saatte keksiä toisen nimen. Siellä on Juri Suzuki ja Juri, niin melkein ehkä toinen saa olla. Ja sieltä kuule pääsee tagi. Hot tagi Amazones tulee virkeänä naisena kehään. Ottaa kuule sieltä tuekikkiä, nostaako siihen ja kattokaa mikä suplex. Herran jumala, ja tippuu vähän jopa tuolle brain boosterina alaspäin. Erittäin tyylikkään näköinen pilikeijon pienessä pinteessä. Ja aivan käsittämättömän kova snaggeri heijari. Näitä on aikanaan Ryan Carterin toimesta nähty. Ja Amazonissa yläköydellä kutsuu Billy Kane jaloille ja sieltäkö lähtee aivan käsittämätön shoulder tackle. Onko se siinä? Lähteekö selättämään? Ei! Yrittää lukkua. Billy Kane kuitenkin haistaa tämän ja potkaisee sitä Amazonisin pois. Siellä on Margarettikin päässyt pikkuhiljaa takaisin kehän laidalle. Ja Peyton Royce ensimmäistä kertaa taisi päästä kehään. Vai onko se ollut aikaisemmin? Mä en ole ihan täysin varma. Millä menee juontiksen pöytärekki? No se. Sieltä tulee jonkinlainen spin-out bomb, vai mikä tuo oli? Spinning bomb vai spinning out bomb? John siinä teki noita aikana. Spin-out powerbomb, ei se powerbomb, en ole varma. Margaret kuitenkin on kehässä. Ja sieltä lähtee uutta supleksia, kyllä, kattokaa tätä. Ja sieltä pile driveriksi muuttuu, herran jumala! Tollasta ei ihmislapsen niska kyllä kestä. Aivan käsittämätöntä. Raahaa keskelle ja selätystä päälle. Pääseekö Peyton Royce? Billy Kay ei ole tulossa apuun. Hän luottaa täysin, että joukkuetovari Peyton Royce pääsee tästä irti. Ja niin pääsikin. Ei kaukana ollut, mutta pääsi joka tapauksessa. Ja sieltä kovaa potkua. Kovaa potkua rintaan. Ja toista. Ja järkyttävä pyykkinaru siihen perään. Jumalauta. Glass at the Castle itseni mielestä oli aika kehno. Ei mitään mielenkiintoisia matseja. Tuo Roman Reigns-juttu alkaa aina. Itellä ainakin riittää, että hän voisi vihdoin hävi. Hei, voi spoilata! Ei voi spoilata siellä. Siis mä ite dikkaan tosi paljon. Roman Reignsin tosta Reignsistä niin sanotusti. Sieltä selätetään kuule. Mä en tiedä mitä tapahtui. Viime hetkellä potkaisee Amazonissa. Jos siellä Suzukin tekijä paikalla, niin se on kautaut voittu. No se kyllä, niin CMK oli Juri Suzuki. Sieltä tuli kuin DDT siihen kuulun. Nyt mun pitää keskittyä tähän matsiin enemmän. Ja Richard Jones on siellä. Meidän pitää ottaa sellainen palaveri ehkä, koska se, että meillä on kaksi Juria, niin se on ehkä vähän liikaa. Jos teillä on vaihtoehto nimiä, niin saa ehdottomasti jakaa. Tai sit se on joku Juri vastaan Juri ja häviäjä joutuu vaihtamaan nimensä. Sekin voisi olla aika hyvä kyllä. Amazones takaisin kehässä, Billy Kay, Peyton Royce on pienessä pinteessä, kun sieltäkö lähtee vähän tänne modifoitu pedigree, mä en ole ihan varma mikä liike, mutta erittäin rajun näköinen, kattokaa tämä, siitä kuule, maasta suoraan harteille ja powerslammiin siihen, lähestulkoon keskelle kehää, ei selätystä, joukkuetoveri Margaret Gukendali takaisin vaan kuule kehää ja Amazones pääsee pikkasen happeen. Tässä näyttää nämä vähän pientä jopa leikittelyä olevan, vähän tässä Billy Case ja Peyton Roycen kustannuksella järkyttävä heijari sieltä. Ja nyt se on taju pois ja selätystä päälle ja nyt on tulossa Billy Case auttamaan. Ja sieltä pikkasen kuule kierteen kautta hyökkää, mutta oikeaan aikaan kuitenkin ja pelastaa joukkuekaverinsa vielä tästä tältä tappiolta. Ja nyt lähtee sitten sieltä köyden yli ja Margaretti ja Peyton Royce kaksistaan kehällä. Sinne nousee powerbomb, se on siinä. Aivan järkyttävä. Järkyttävä voimajuntti. Pedigree 2.5, se oli vähän semmoinen modifoitu. Mielenkiintoisia matseja, ICV-matseja, eli mielestäni Match of the Year. Ja selätystä tulee sieltä. Ei riitä. Peyton Royce näyttää sisukkuutensa ja pitää vielä tämän matsin hengissä.
Missä on Amats? Eikö siis Margaret Kukkendaali? Mitä sä teet täällä? Se on siellä selkeästi jotain beefiä Billy Kane kanssa, mutta ohjaaja nyt ei tiedä, mitä täällä tapahtuu. Ja siitä kun lähtee jonkunnäköinen modifoitu STO ja nauraa vielä päälle. Voi vaan nauraa päälle, kun heittää toisen mattoon noin julmetusti. Butterfly Suplex Face Booster. Mun mielestä modifoitu pedigree kuulostaa myyvämmältä. Ja sieltä kuule köyden kautta Flying Crossbody. Peyton Royce näyttää tässä vaarallisuutensa. Ja siellä oli myös Billy Kay tulossa estämään, mutta Margaret Kukkendaal haistaa tämän. Ja mystisesti lähtee sieltä kulmauksen kautta. Ja tämä on Superman Punch, joka melkein ei osu kehenkään. Ihan uskomaton tilanne. Fair Tail Ending. Ja tosiaan saa noita finisherin nimeä ja liikkeiden nimiä, koska mä en muista yhtään noita kaikkia. Joo, Fairy Tail Ending kuulostaa todella hyvältä, kunnes tää joukkuehyökkäys ja sieltä potku mahaan ja potku selkään. Järkyttävää. Todella järkyttävää. Billy Kay vuorossa. Amazoni haistaa tämän. Huitasu vähän menee ohi, mutta se ei ole niin justiinsa. Sieltä huikee väistö ja back suplexia korkealla kaarella. Lähteekö toista putkeen nyt? Ote pitää. Muuttuu germaniksi sieltä kuule. Toista germania. Eli back suplexista germania. Onko sit vielä? Mitä sit tapahtuu? Ja sit vielä perus vertical suplex siihen päälle. Aivan käsittämättömän upea. Amazon näyttää mistä niin sanotusti se kana päästää tarpeensa. Ja selätystä päälle. Mutta nyt ollaan niin lähellä täällä kuule Iconiksen kulmaa. Mutta ei! Sieltä ei Peyton Royce lähtenyt edes liikkeelle. Tiesi, että Billy Kay pääsee saman tien irti, kuule. Ja sit ollaan kädenkimpussa ja sieltä, kattokaa mikä sideslam. Sinne jää vielä käsi pikkasen lukkoon. Aivan järkyttävää. Joo, siis kaikki on modifoitu. Se on just tää. Aina tää mun perus, kun mä en tiedä mikä liikkeen nimi, niin mä otan joku, mikä on niinku lähimpänä ja sit vaan niinku modifoitu. Se toimii aina tosi hyvin. Kovaa sieltä kuule kyynärpäätä keskivartaloon. Margaret Kukkendaal on kehässä. Iskuja vaihdellaan. Näin kuitenkin Billy Kay haistaa ja lyö sinne omaa iskua väliin. Ja sitkö lähtee? Kattokaa, kun nousi iso Margaretta kuule helposti. Helposti sieltä sideslammiin hakee, mutta Margaret polve pistää järkyttävää big boot. Herran jumala, siinä melkein eturiviin lens puolet leuasta. Ja nyt tulee sieltä vasan kirvespotkua. Ihan käsittämätön potkusarja. Ja kurkku edellä vielä sinne köysiin. Uskomatonta. Ja sit lähtee hakemaan. En tiedä mikä tämä on. 360 no scope pile driver. Ja köysissä. Unlucky. Köysissä. Paha tilanne. Kovia potkuja sieltä tulee Margaretilta. Vähän kyynärpäätä. Supleksi hakee ja pitelee siellä hetkeä. Ja tosiaan siitä hienosti pile driveriksi muuttuu. Ja nyt selätystä. Mutta tässä Peyton Roycen pakko tulee. Ei tuu! Se on siinä, missä on Peyton Royce. Peyton Royce vaan niinku istuu tuolla kulmassa kattomassa. Onko siellä jonkunnäköistä... ärinää heidän välillä, kun ei halua lähteä auttamaan. Herran jumala, olipa hyvä matsi kyllä. Amazones ja Margaret Kukkendaal ottaa tästä todella vahva voitto. Jo Royce ei puuttunut ollenkaan. Nyt haiskahtaa siltä, että sen saattaa ehkä heidän välillä tulla pientä feudia. Onko Iconiksin tie päässään? Ei voi tietää. Tuomari seisoo tuolla kädet taskus käytännössä. Kattelevat mitä helvettiä. Haiskahti pikkasen rikkeriltä haiskahti. Ei tässäkään kyllä Margaret tuu jeesaa, mutta se ties täysin, että Amazonissa pääsee. Sieltä kattokaa, tää on hieno kuvakulma. Ja siihen lävähtää. Joo, se loppuu, niin kun kerkes kunnolla alkaa PMPs heidän. Nyt näyttää huolestuttavalta tää. Voiko kaatua heti ensimmäisen shows? Hei, nyt meillä on ohjaaja, hei cool. Pistään pisteet jakoon kuitenkin. Ne mitään kaatunut. Moni luuli, että peli olisi kaatunut, mutta ei missään nimessä kaatunut. Pitääkö sellainen hetkinen ruutu tehdä tämän kanssa? Hetkinen ruutu. Onnea kaikille he betin voittajille. Kai se näkyy se betscreeni siellä. Kai se vissiin näkyy. Tuo on vaan niin saatanan pieni tämä esikatsalo. Illan kolmas matsi. And here we go. Ta-ta-ta-tan-tan-ta-tan. The following contest
yleisö vaan buuaa. Mike Baker saapuu kehään. Kova, kova. Erittäin päättäväisen näköisenä saapuu. Ei ole mikään helppo vastus kyllä. Otin omasta larkista kupposen kahvia. Ransu, oliko lämmintä vielä? Koska se on kaadettu, oliko vielä lämmin? Game over, kuule. Saa nähdä, miten käy. Onko kummalle game over? Big E täältä saapuu rytmien saatteleman. Niin Big E, mikä on Big E:n tilanne tällä hetkellä? Niin siis BMP vaihto, Jep oli V. Mä en tiedä mikä tuo VV on. Mä en tiedä mikä tuo VV on. Mä kuullutkaan sellaisesta. Kuullutkaan sellaisesta ollenkaan. Lämmintä. Tää taitaa olla 13-14 aikoihin tehty. No niin, kello on kuitenkin 18, kun tätä luette. 17.59 ei ruveta yliampumaan. Vieläkin on kahvi lämmin. Niska paskana, mutta ilmeisesti parempaan päin. Eikö siinä alkuvaiheessa sen loukkaantumista jopa puhuttu, että se olisi ura ohi? Että onko pääsemässä takaisin? Pääsemässä takaisin. Toivottavasti kuitenkin. Just kans hällä, eikö ura lähtenyt, varsinkin siis solo-ura vähän niinku käyntiin. Ja sit tuli. Ja eikö se ollut vielä kuin siis house show vai missä se oli, missä sillä meni niska paskaksi? Epäonnekas tilanne kyllä. Epäonnekas tilanne on myös Mike Bakerille, joka kurkku edellä lentää yläköyteen. Big E aloittaa aika vahvan näköisen körmytyksen heti tähän alkuun. Ja uudestaan päälle. Äsken tuli oikealla kädellä, nyt tulee vasemmalle. Ja siellä kun on pää auki, silmäkulma auki saman tien. Nyt on kyllä niinku. Nyt on statementtia tulossa Big E:ltä, mutta Mike Baker herää tähän myös. Siellä kuule heti saman tien silmäkulma auki. Ja legenda kertoo, että Big E:han on mulle tästä 4,50 € velkaa, koska me ollaan kuitenkin sellaisella aikakaudella, että veri ei saa näkyä. Jotenkin näin se menee. Ja mulla ei ole varaa enempää asioita, enkä mä tarvikaan enempää asioita. Mutta sieltä on oikein tyylikkään näköinen. Olisiko ollut joku taikia? Sieltä kuule Codebreaker out of nowhere. Nyt kyllä Mike Baker hyvin herää tähän ja sillä samalla sanomalla ottaa kolme erittäin kovaa iskua Big E:ltä ja lentää sinne kuule kenttään. Clothesline saattelemana sieltä lähti hakemaan, mutta tämän Big E blokkaa viime hetkellä. Kulmaukseen mennään kovalla vauhdilla ja kova body blow sieltä toista perään. Bakeri väistää, lähtee choppia hakemaan, mutta Big E nopeana karpaa sinä ottaa ja sinne kuule kulmaukseen ja heittää kun säkin keskelle kehää ja selätystä päälle. Uran lopettamana loukkin, ihan SmackDown. Okei, se oli SmackDown. Mitä mä tietenkin muistan, että se olisi ollut? Siis tuohan ihan perseestä, jos se olisi. Tai onhan siis aina loukkaantuminen perseestä, mutta sitten vielä joku tollainen, jos se olisi joku house shot, kuka se on näkemässä sitä tyyliin. Nyden historia tai Kofi ja Xavier on vielä tiiminä, mutta saivat lähteä omille teille, varsinkin Kofi. Joo. Ja sieltä kuule lähti Big E myös omilleen teille. Mike Baker voimajunttaa yläköyden yli kehän ulkopuolelle. Ja lähteekö uumatte, että sieltä tulee jonkunnäköinen dive sieltä sukellusvälistä. Kattokaa tuo tyylikäs selostaa pöytä. Itsehän se istuu ihan samannäköisen takana. Siellä kuule noustaa ylös ja tästä Big E väistää tämän hyökkäyksen. Ja kova spieri sinne kuule kehän ulkoreunaan tai ulkolattialla. Siinä taitaa pikkasen ehkä yläselkää niskaa tuohon kehän reunaan osu. Big E takaisin. Ja Tigerille oikein loistavaa. Speksit on hyvin pitkälti se, että me ei olla enää mikään WWE, vaan me ollaan BMP. Meillä on omat areenat, omat kehät, oma formaatti. Ja asiat on niin sanotusti rebootattu ja laitettu kuntoon. Sellainen rebootti meillä tästä lähtee. Siellä nyt pikkasen show-offaa kuule Mike Bakerille Big E, mutta katsotaan mikä on vastaus. Ja kova takedown sieltä. Ja jälleen lähtee, ei lähdekään nyt tuossa leikkarin vuoro, anteeksi, Mike Bakerin vuoro. Lähtee huitelehtimaan kovia iskuja sinne Big E:n ohimolle. Kovaa potkua ja Big E on mukana vielä.
Nyiden vuosi on ollut tosi valju sillä alkupuolella, kun vetivät hiilin jonkin aikaa sen jälkeenkin vielä Facein oli hyvä viide. Siis mä tykkäsin alkuun, että se oli tosi hauska, mutta sitten kyllähän ne jutut vähän vanheni siinä, että se on aikansa kutakin. Kattokaa, herra jumala, mitä röykyllä. Siellä Biggie on yläköönä. Tuomarikin tulee sanoa tällä jumalauta. Ja sieltä tulee käsittämätön body splash selätystä päälle. 2 ja ei. Mike Baker potkaisee irti. Herra jumala. Viikonloppu kun on girl, ettei työmiehen perjantai ollut liian paikalla. Koltus alkaa sekä loistava. Vaikka on paini perjantai, niin pidä hämmentyä. Ei pidä hämmentyä kuitenkaan, eikä liika monta olutta ottaa. Lipputulot kyllä kohottanut tuotantoarvoa PMPn kalustossa. Täällä on kuule vähän laitettu asioita. Ja sieltä aivan käsittämätön clothesline. Ja selätystä päälle tuomari laskee 2. Pääsee irti. Biggie potkaisee. Mike Baker ei voi uskoa tätä todeksi. Ei voi uskoa todeksi. Joo, mä käyn lukemassa jossain vaiheessa, mutta sitä Mike Baker aivan käsittämätön korkkiruuvi sieltä yläköydeltä. Biggie haistaa viime hetkellä ja suoraan persauksille putoaa Baker yläköydeltä, mutta ei ole nähtävästi moksiskaan. Ei ole moksiskaan. Vielä on kuulkaas ohjaajan pallilla, niin sanotusti. Auton ratissa. Ja köysien kautta, ja tuleeko sieltä? Kyllä, kanuna kuulaa, tai jonkunnäköinen body splash tai senttoni, tai mitä nyt onkaan. Tämän Biggie haistaa, ottaa siitä kuule, vaihtaa iskuja, ja nyt on tää, mitä mä en ikinä muista, mikä tää on, mutta se on lopun alkuun Mike Bakerille. 1, 2 ja 3, se on siinä. Biggie ottaa voiton tästä. Aloitti todella vahvasti, Mike Baker heräsi kuitenkin tähän otteluun mukaan, mutta niin siinä vaan käy, että Biggie. Big ending, sehän se on. Ei mikään muu. Saa nähdä, onko tässä vähän jotain rivalria ehkä tulos. Rivalria tulos. Big V, Big E olikin Big V. Big Wing, Bin, Wing. Saa nähdä, miten tälle parivalle, 3 tähden matsi se kyllä näyttää sieltä. Saa nähdä, miten tälle parivalikolle tapahtuu. Tuleeko jatkossa vielä, tullaanko näkemään heitä kehässä. Yleensä jos tässä tälleen niinku kulisseista jos sanoo, niin yleensä jos tulee joku tällainen skene matsin jälkeen, niin se vähän tarkoittaa sitä, että tekoäly rupeaisi rakentelemaan sinne rivalryhmä. Pahasti otti ne, se oli tuo alun kuule heti ohimo auki, niin se oli vähän sellainen epäonnekas. Pikille voitto siitä. Ja näyttää siltä, että siis siellä on ainoastaan 38% ihmisistä ennustanut Pikille voitto, joten onnea. Siellä Jokran ja Janetski ottaa ainakin isot voitot. Piskikatti kans kuule 18 tonnia. Ja katsotaan, nauretaan kuka on isoin häviäjä. Kuka on isoin häviäjä. Mut joo, rivalry tästä aivan varmasti on kyllä tulos. Jätille kanssa oikein loistava. Menee oikein mukavasti. Mitäs tässä painia pelatessa, niin sehän on ihan parasta. Sieltä saapuu, kuulkaas. King Fisher. Viikko meni tosi nopeita, kun on perjantai. Vituttaa, kun huomenna jo taas keskiviikko. Kuningas kalasta Daniel. Ei hirveän paljon tosiaan singles-tasolla on näkynyt, että tosiaan Paul Waltersin kanssa joukkuepuolella mähissy. Katsotaan millaiset rahkeet häneltä löytyy. Mä en mitenkään niinku ilkeä halua missään nimessä olla, mutta onhan tässä tota noin joukkueessakin täytyy sanoa, että Paul Waters on ehkä vähän se kantava tekijä. Jos näitä overalleja katsoo, niin Dan Waterilla ei ehkä ihan sellainen. En tiedä, yltääkö hän Midgardiinkaan ihan täysin overallit, mutta sisua ja sinnikkyyttä löytyy senkin edestä. Niin kuin todellisella kalamiehellä täytyykin olla. Katsotaan, miten tästä triple threatista käy. Ja totta kai universissa tapahtuneet voitot ja tappiot aina nostaa myös niitä statseja, sit, mikä on mun mielestä kiva juttu. Niin huomenna ja pikku lauantai, totta. Herra jestas, sieltä kuule saapuu. Mark Sanchez! Oli muuten aikamoinen lihaskasa. Hyvät voittoprosentit. Kova luotto. 27 raakkeet ehkä riittää. Silleen vähän harmittaa, että tässä tosiaan on 6 vyötä maksimi.
6 vyötä ja Money in the Bank-salkku. Ja meillä on kaikki käytössä nyt, eli sieltä joutuisi joku sitten, jos meinaa jotain sellaisia niin kuin hauskoja vähän tai meemivöitä ottaa niin kuin mukaan tähän, niin se on vähän sääli, että se maksimi on tosiaan 6 vyötä per organisaatio. Toinenhan siis, kyllähän se periaatteessa pystyisi tekemään, että tekisi tavallaan niin kuin myös toisen painiperjantain vastaavilla statseilla, mikä kuitenkin olisi niin kuin eri show, ja sinne saisi sitten uudet kuusi. Kasia tulee. The Falcon Hale. Jos on Jay Halen luoja chatissa, niin kieltämättä tämä päivitetty versio on tyylikkä näkö. Mä en itseasiassa varma, onko Hale. Musta tuntuu, että se on kyllä niin fan favorite, että näyttää vähän sellaiselta. Tulee jotenkin tää tota... Kuka tää on tää High Flyeri, mikä ei sit kuitenkaan enää oo listoilla? Se, kellä oli Shooting Star Press. Joo, molemmat Midgardit on kyllä, USA ja IC. Evan Bourne, kiitos. Joo, pikkasen sitä Bourne-energiaa mulla jotenkin tossa tota noin J. Hales. Usoksien patternin varastanut, hirveä tilanne. Ja sit lähtee Daniel Downwater, Mike Sanchez, J. Hale. Triple threat. Ja se oli Mark Sanchez eikä Mike Sanchez. Sanoinko mä Mike Sanchez? Mä oon ihan varma. Taitaa olla hänen veljensä Indiliigassa, mutta en tiedä. Sieltä kuitenkin Jay Hale kuulee opportunistina nappaa sitten neckbreakeri ja snap suplexi Sanchezille. Ja huikeasti vielä väistää Downwaterin kovan potkun, mutta kattokaa mikä DDT sieltä. Ja Mark Sanchez keskittyy lähinnä yleisön villitsemiseen. Sieltä kuulee köysien kautta lähtee crossbodya tai body splashia siihen suoraan Jay Halen selälle. Ja sit onkin jo Sanchezin kimpussa. Kovat potkut sieltä kuitenkin Downwaterilta. Just kritisoin, että overalli ei riitä näissä karkeloissa. Ja uskomattomat grafiikat kehässä. Kiitos. Pelottavan kauan mulla meni aikaa näiden tekemisessä. Mutta olen itsehän tyytyväinen lopputulokseen kyllä. Ja sieltä kattokaa, minkä näköinen sideslammi tulee. Jopa vähän tulee niskoilleen melkein alas. Olikohan sekin jollain tapaa modifoitu ja uutta snapsupleksi. Mun täytyy sanoa, että mä tykkään itse snapsupleksista. Siis jos mä saisin valita, teenkö mä niinku perussalaisen vertical supleksin vai snapsupleksin. Mun mielestä snappi on hieno. On hieno. Ja sieltä kuule, yhden jalan DDT:tä, aivan järkyttävä. Sillä yritetään, Downwateri tuossa selkeästi alkuun näytti potkulahjojansa. Niitä yritetään eliminoida ja kattokaa mikä Frog Splash sieltä tulee. Nyt on Jay Hale vahva ote uudestaan ja muunasauttiin sinne. Nyt on Mark Sanchezin aika tulla. Eikö vieläkään? Ei. Mark Sanchez yrittää tulla estämään Jay Halen vahvaa nousua, mutta ei. Hale näyttää mistä kanakusää ja herran jumala mikä DDT siihen kehän laidalle. Aivan käsittämätöntä. Nyt on Halella vahva ote. Onko se yhtäkään iskua ottanut tyyli itteensä? Taisi ehkä kalastaja Kingfisher kerran potkasta sitä. Ja tästähän niitä iskuja sitten tulee. Sieltä Big Endia kuule. Big Endia kehän ulkopuolelle. Ja kova sieltä tulee. Sucker Punch suoraan. Reverse STO. Ai että, ja sit lähdetään. Vähän tällainen, tää meni tällaiset handicapiksi. Pikkasen jalka tärisee, mutta ei pahasti. Mikä nuo logot sulla on tuolla kengässä? Mikä tuo VVE on? Tuolla, mikä sun tuolla kengän takana tuolla tota noin ne pohkeas? Mikä tuo VVE on? Mikä se sellainen? Panostetaan niihin plakaatteihin, se on just näin. Ja sieltä Sanchez takaisin kehään. Ja se oli Jakskunin hahmo, kyllä. Ja mikä? Nyt oli show off. Daniel Downwater vetää jonkun lionosaltin tosti, että aivan osoite hukassa. Lähin vastusta oli 5 metrin päästä, mutta hyvä yritys kuitenkin. Ja sieltä Hale sytyttää yleisö samaan kuin Mark Sanchez. Powerbomb nostaa sinne ylös ja lähteekö viemään? Kyllä heittää Downwaterin kalastajan sinne kuule kehän ulkopuolelle. Ja mitä tässä tapahtuu? Nyt mä en ole ihan varma, mitä tässä tapahtuu. Pientä kolarointia, mutta se kuuluu asiaan. Köysiin mennään, vahva clothesline ja sieltä kun lähtee sitten kuperkeikan kautta. Ja tulikin reverse! Aivan käsittämätön superkick siellä kuule mid-air. Aivan kova kyllä. Ja nyt on Downwateri takaisin kehässä, tai tuolta kehän laidalta se huutelee menemään. Ja siitä lähtee crossroads. Aivan käsittämätön.
ja ottaa sieltä sitten Downwateria kiinni, ja oliko Codebreaker, niin mulla meni vähän ohi, kun mä tarkistin nimiä. Nyt on Heilillä vahva, pelottavan vahva drive kyllä. Ja yläköydellä sieltä lähtee ilmavoimien kautta. Painovoima sen suorastaan katoaa hallista, kun Jay Hale vetää tuollaisen Shooting Star Pressin. Viipyy ilmassa vähintään 15 sekuntia. Nyt joku pysäyttäkää tuo mies. Lempparipaini, siis mun Edge-miehi. Mä tykkään tosi paljon Edgestä. Mä tykkään myös CM Punkista. Ja Dolph Ziggleristä. Mut kyllä Edge on ykkönen. Ja sieltä! Ja mitä? Oi viime hetkellä! Sanchez viimeisillä voimilla, sillä Downwaterin sen verran vielä kuule kanveesissa, ettei päässyt estämään. Pysäyttäkää nyt joku, voidaanko tuo J-Hell sitoo jonnekin tolppaan? Nyt se on ihan käsittämätön drive päällä. Ihan mitä helvettiä, Codebreakeria. Downwaterilla on, sieltä on ohimo kuule auki. Ja nyt ollaan yläköydellä jälleen kerran ja valtava Shooting Star Press. Tuomari laskee, onko se siinä? Ei oo! Downwater potkaisee viime hetkellä irti. Mitä helvettiä? Mikä tää matsi on? Ihan käsittämätön. Taisi meillä olla main eventti. Huhhuh. Tää on vähän siis, mä nyt ikävästi sanon, tässä on vähän tämmösen Midgard-joppereita, mitä mä heitin. Tiedätkö niinku tähän matsiin? Ja tää on niinku greatest of all. Huhhuh. Ja vielä kerran huhhuh. Tämä kuulkaas on BMPn painiperjantai. Aivan uskomattomia showta kuulee ja otteluita. Nyt lähtee Downwater latailemaan jotain. Sieltä mennään köysien kautta ja etsukirja tulee, herranjumala. Lähteekö hakemaan selätystä? Nyt on Sanchezia tarvitaan tässä tilanteessa. Pääsekö Downwateri potkaseen tästä vielä irti? Ei pääse! Just kehuin tämän matsin maasta taivaaseen ja sitten tuli ihan tuollainen botchilopetus. Aivan käsittämätöntä. Huhhuh. Kattokaa sitä toimintaa, mitä tässä kehässä tapahtui ja sieltä, kun olihan tää nyt vähän tälleen Jay Haley showta kyllä nyt niinku, jos tälle suoraan sanotaan. On usko, siellä on Photoshopi, kimppitaidot laitettu kuule 300 tuntia kuule, kimppiä huudatettu niin sootanasti. On se kova. Musta tuntuu, että Hale saattaa nostaa aika hyvin kyllä osakkeita mestaruuskahinoissa. Midgardin vyö tehdään sille. Kala on syntynyt viihdyttä ehdottomasti. Aina ei tarvi voittaa, kunhan vaan hauskaa. Jay Hale 32% äänistä meni. Nauttikaa pisteistä näitä kaikki onnelliset voittajat. Nautitaan siitä. Anteeksi, siis PMPn parhaita intro. Kato, kun se pyörii siellä alustallansa, mitä helvettiä. Siis kyllähän Pantherilla pitää kynnet olla, ehdottomasti. Siis tää on ihan vitun bangeri tää biisi kyllä. Siis oikeesti niinku WWE:ssä mun mielestä ihan ylivoimaisesti parasta se, että vaikka sä oot hiili ja sua vihataan, niin siitä huolimatta aina kaikki laulaa sun entranset mukana, jos sulla on sen laulettava entrans. Mut mä en edelläkään ymmärrä, minkä takia se vaihdettiin Robertiksi, koska siis Bobby Roode mun mielestä kuulostaa tosi paljon paremmalta, mitä Robert Roode. Vaikka toki niinku RR, mutta siitä huolimatta. Kanavapisteeni likkoisi, vaikka menisi parempaa käyttöä kuin itsellä ehdottomasti. Onko parempaa paikkaa sijoittaa kanavapisteitä kuin painiperjantaa? Tätäkään sisääntulo ei hirveän paljon nähnyt tässä just niin, koska aina tulee kuitenkin Ziggleren kanssa. Niin. Sekin on ihan hyvä se niiden yhteisbiisi. Mutta ei ole helppo pala kyllä Robert Roodella nostaa tänään kehään. Sieltä on nimeltään debutanttina saapuu ensimmäistä kertaa BMP-historiassa kehään astelee El Pantera. Teoriassa siis kaikkihan on ensimmäistä kertaa BMP-kehässä, vaikka historia löytyy. Niin onko se itse ollut Robertti aikana?
No sitähän se totta kai ymmärtää. Siis onhan fabulous tyyppi. Onhan tää fabulous. Mitä helvettiä. Mitä helvettiä. Let's go. El Panther. Nyt huomasin PNP-logo. Mä halusin häivyttää sen sinne kehään, että se ei tuu tavallaan. Se on siellä niinku trademarkkina, mutta se ei oo niinku... Vai meneekö tuo vesileimaa tuossa tuo PNP tolle? Mut jo kehässä on vähän tuo painiperjantai tulee häivytettynä, että se ei sieltä hyökkää, mutta se näkyy sieltä kuitenkin. Siis nyt on egojen taisto ehdottomasti. Ehdottomasti. Siis mä tiedän, että biisi on ihan vitun bänge. Kyllä kans. Ruudellahan on varmaan joku 10 eri muotoa tuosta nimestä, mitä se on käyttänyt 20 vuotta. Okei, no sit mä en tiennyt ollenkaan. Mä oon vaan nähnyt se aikanaan just niin kuin Bobby Roodina ja sitten kun seuraavan kerran näkin yli Robert Roodi. Tässä tosiaan Robert Roodi, El Panthera, hänen ensimmäisen matsinsa. Katsotaan miten menee. Kovasti siellä lyö päätä kenttään kuule heti saman tien. Ja kovia iskuja heti, noilla kynsillä ei missään nimessä saa raapia kuitenkaan. Siis joo, sitä hahmoa kun luotiin, niin täytyy sanoa, että Tiger King oli yhtenä inspiraation lähteenä kyllä. Että joo, tosiaan parempi puolisko loi hänet, hän halusi tehdä tällaisen fashion-hahmon. TNAssa oli ainakin Bermoni tag aikoinaan Robert, sit tuli maailmanmestari ja kääntyi kaveria vastaan, vaihtui sen samalla Bobiksi. Aivan okei. Hyvää lorea sinne kuule. Sen Robert yläköydellä käy yleisön ottamassa itseensä, mutta samalla menettää otteen tästä matsista. Pantera hyökkää sieltä kuule takapäin. Takapäin kimppuu, kättä vääntää ikävästi ja kovia stomppeja siihen. Ja sitkö lähtee vähän tällaista puolittaista camel clutchia vetämään. Mitä Robert Roode selviää tästä kuitenkin helposti vielä tässä vaiheessa ja lyökö omaa vastausta sinne kovaa iskua ja sit lähetään. Lähetään tohon suuntaan? Eikö mihin suuntaan? Lähetään mihin päin? Ei. Tuomari oli edessä koko ajan. Ei lähdetty mihinkään. Panteri pääsee irti tästä kuule. Kovaa jabia toista ja sit lähtee lukkoa. Ja sieltä kuule. Tuleeko? Heittää sinne kuulee Snake Eye kulmaa. Ai että. Näin se vaan menee. Bermani oli kyllä oikeesti hyvä tag-tiimi. Ketä siinä oli? Ilmeisesti joku James. Kättä vaan väännettiin, se on just näin. Ja sieltä kuule. Huhhuh, mitkä lantiot. Kova stomppi takaraivoa. Robert Roode pienessä pinteessä. Panteri ensimmäinen matsi. Ja kova isku. Pudottaa kuule ykköseltä. Ja sitten ollaan toisella köydellä. Ja mitä tästä tulee? Oi, minkä näköinen knee droppi. Polvi edellä sieltä kuule suoraan. Robert Roodin ylävartalo. Osuiko ihan päähän asti, en ole ihan täysin varma siitä. Ja sitten selätystä päälle. Ja kaksi. Ei riitä mitenkään. Turhaan tässä vaiheessa vielä rupeaa turhautumaan. Turhautuman Panteri ollenkaan kuule. Roode on kova nimi. Ja sieltä kun tulee jonkun näköinen reverse STO. Aivan järkyttävää. Sikku lähtee latailemaan. Sikkö lähtee latailemaan. Mitä tässä? Ei! Robert saa kuule nyrkiin sinne väliin viime hetkellä. Northern Light suplexia perään. Saako tästä oman koneiston käyntiin? Siinä oli Panteralla voitto erittäin lähellä, mutta viime hetkellä pääsee. Kattokaa mikä headscissor. Sinne lentää melkein köysiin asti niin kuin Rey Mysteriolla konsanaan, mutta ei sentään. Ja polven kimppuun. Polven kimppuun mennään. Roode vielä kuitenkin mukana tässä pelissä. He's got a rude attitude, sanoi yleisö. Joo, kyllä tossa hiljalleen rupeaa varmasti otsa vuotamaan, jos on tää iskuin jaalla vielä samaan tahtoon. Ja sit on camel clutchi myös niinku toiselta puolelta. Ei nyt ihan täys clutchia ole, mutta se on puolittainen kuitenkin. Ja kova potku, ja siitäkö lähtee Jumping DDT, ja pää on auki, ja sitten selätystä, onko se siinä? Robert Roode ottaa voiton tästä, kyllä, se oli aika nopeeta ohi kyllä, mutta järkyttävä DDT tohon kuule perään, ja ei El Panthera tässä mitään voinut, Glorious DDT, herran jumala, mikä mäjäytys siihen suoraan pää edellä kenttää. Tällä kertaa valitettavasti jäi vain niin kuin tyylikkääseen ulkomuotoon. Vielä painitaitoja joutuu Panthera pikkasen. Tukka on ihan uskomaton. Siis tollaset viikset mäkin haluan. Tollaset viikset mä kasvatan tästä muotoille niistä sydämen tohon.
Ne on rakkauden viikset, ei mitään muuta. Get ready for Phantom Liberty ja Spider-Man expansion for Cyberpunk 2077. Set in a all new district of Night City, coming 2023 to PC PlayStation. Okei, okay, kova. Ei mielenkiintoista olla kyllä. Sieltä se tulee. Siellä se tulee. Meidän hallitseva Yhdysvaltain mestari, Bobby Lashley. Retkulle just hell. Siellä on kuule MVP:tä ja siellä on tota noin... Ei Charlie Sheeni, vaan toinen. Shelton Benjamin ja kukas tää kolmas on? Eikö joku save? Ei se save. Mikä ihme? Nähdäänkö joskus kauan odotettu AJ Styles ja Bobby Lashleyn kohtaaminen? Sitä ei ole hetkeen nähty. Se olisi unelmien täyttymys. Se olisi unelmien täyttymys, jos mitä herkutellaan siellä. Cedric Alexander, kiitos. Hurtlokki. Onko se Nelson? Full Nelson, mikä oikeasti onkin hurtlokki. Toivottavasti AJ Styles pysyy poissa, koska hänellä on oma matsinsa tänään kuitenkin. On se herra jumala, se on kuin veistos. Bobby Lashley. Eikö Chris Masters siellä ollut Master Lock, joka oli niin ikään Full Nelson? Mut sieltä saapuu hänen haasteensa. Kukapa muukaan kuin... Kuule jätkä koska? Petr Dim. Tunnetaan Suomessa myös Petri Himmeä nimellä. On se kova. Sanaleikki vanha Chris Mastersin Masterlogista ja Hurtlockerista. Aivan, Hurtlockia, aivan joo. Joo. Onko Nelsoni silleen niinku kova lukko oikeesti? Menee ja tiedä. Eli aina siis, eikö Chris Mastersin aika ollut niitä haasteita tai no... Joku tuli siihen penkille istumaan ja se Masters siellä taustalla, tiiätsä, väänsi. Ja sit se otti kiinni se ja vittu hirveet rimbuloinnit ja ströbelöinnit siihen. Ja aina 3 sekunnissa tajuu pois. Nyt on karva jossain ripsissä, sainko mä sen veksieltä, kyllä mä vissiin. Ei anna mitään. Ei niin sanotusti anna p***uakaan Bobby Lashleylle, mutta niin vaan matsi alkaa. Bobby ottaa, kun kattokaa heti. Military press. Nouseeko suorille? Ja kyllä nousee. Siihen junttaa Petri Himmeän kuule. Peter Dimin. Voi Carlito. Se oli kyllä jotenkin tosi väsyttävä hahmo silloin aikana. Tai silloin mä en vaan ehkä hirveän osannut arvostaa hiilejä, mutta se oli vähän sellainen. Carlito Caribbean cool. I spit on the face to people I don't like or something like this. Pytyäh! Ja uutta. Sieltä tuli vähän ja kattokaa siitä kuule. Military pressia ja tollen power slammi siihen perään. Ja siellä kuule Hype Manin taustalla. Ainakin Cedric Alexander näytti vaan fiilistelemään. MVP on aina yhtä huolestuneen näköinen. Shelton Benjaminkin vaan möllöttää siellä taustalla. Bobby Lashley yläköydellä. Mitä helvettiä. Harvoin näkee. Sieltä tulee aivan käsittämätön body splash. Huhhuh. Lähteekö ei lähde selättämään vai kyrmyyttää sinne kättä vielä ikävästi. Nyt täytyy tässä ruveta kyllä Peter Dimi heräilemään, jos alkaa kattokaa, mikä ei sieltä luiskahtaa kuule. Tyylikäs. Ja sieltä stunneri out of nowhere. Herran jumala, mikä stunneri ja vielä kuule fiilistelyt päälle. Ihan kun aikanaan olisi Ryan the Show Carterin nähnyt tekevän vastaavanlaisia show-liikkeitä, mutta ne on menneen talven lumia ne. Hän on legendamies, jota ei näissä kehissä enää nähdä. Sinne Bobby Lashley ottaa jälleen ohjakset itselle ja sitten ei yritti lähteä slöbäröimään, mutta ei onnistu millään. Sieltä kuule Peter Dim haistaa tämä ja ottaa omat nyrkit käyttöön. Mutta siis ihan Carlito, joka itse ollut cool ollenkaan. Ja sinne lentää Bobby Lashley. Siis mä tykkään tästä aina, että tää on tällainen, tietysti, että meidän posse on mukana, mutta sinne ei tee mitään, ne vaan kyhnöttää tuolla nurkassa. Nyt on tuomari taas. Tuomari on siinä välissä. Bobby Lashley takaisin kehässä. Ja nyt nousee. Ja sieltä tulee, kuule, go to sleep ja kerman supleksi päälle. Ja nyt meni Bobby Lashley kahtia. Ja siitä deadliftinä powerbommi. Ja kyllä istualtaan menee. Erittäin vahvaa näytöstä kyllä, kuule, Peter Dimiltä.
ottaa yleisönsä siinä, vaikka vähän hiili onkin. Ja nyt lähtee hakemaan Dragon Sleeperi. On järkyttävän näköinen lukko. Miten Bobby Lashleyn käy? Tiimi nurkassa ei tee yhtään mitään. Cedric Alexander taisi rukoilla hetken aikaa. Rukouksiin vastattiin, sillä Lashley pääsi irti siitä viime hetkellä. Uhu. 2021 Rumbles. Onko Karliitto edelleen cool? Kattokaa mikä päksu. Vaikka komealla airilla. Nyt on retkulla pieni ote tässä. Selätystä päälle ykkösellä Bobby Lashley. Ei myynyt sekuntiakaan. Retkuhan tunnetaan siitä, että hän on voittanut kerran Money in the Bank-salkun, mutta on lunastanut salkun kahdesti. Siis mä Mr. Kennedy aloitukset mä jotenkin dikkasin. Se oli mun mielestä hauska. Kennedy! Mistä? Sehän tippui sieltä taivaasta. Se nyt taas tippuu retku kyllä aika rumasti. Kattokaa Bobby Lashleyn voimia. Herran jumala, mikä veistosmainen taideteos. Siinä pysytä ja yhdellä kädellä. Vertical suplex. Aivan järkyttävää näyttöä kyllä. Nyt on retku pienessä pinteessä. Kova potkuu keskivartalo ja sitten lähtee hakemaan. Ollaan siellä. Ai jumalauta, mikä slämmi siihen kuulee. Ja sitten on selätystä. Ja miten tässä käy? Kaksi ja potkaisee irti. Etko vielä mukana. Bobby Lashley ei usko silmiä. Ja kovia isku. Tässä rupeaa näkyy Bobby Lashley pieni turhautuminen, kun ei saa mitenkään Peter Dimiä pysymään. Ja vähän tällaisia nykimisiä tuohon kanssa, mikä on ihan odotettavissa tällaisissa matseissa. Pikkasen nyki. Sieltä on kovaa potkua keskivartaloon. Dimon maissa. Yritti ottaa siitä, mutta luikahti karkuun viime hetkellä. Kova isku. Nyt on kyllä. Sieltäkö lähtee? Onko nyt on hurtlokki kiinni? Miten tässä käy? Shelton Benjamin syttyy. Rollbreak köysiin pääsee viime hetkellä. Herran jumala. Peli oli melkein pelattu, mutta köydet pelastavat. Peter Dimin vielä. Mutta pelastaako tältä? Ja sieltä kuule. Suorilta käsiltä suoraan polvelle. Ja nyt lähtee hakemaan sieltä Anaconda Vicea. Nyt on kovan näköinen lukko. Ja mitä tässä tapahtuu? Joutuuko retku luovuttamaan? Valitettavaa, jos näin käy. Vääntö on kovaa. Miten käy? Mitä ei ole polvea tulee sinne? Hyvä. Hienosti pääsee irti. Huh. Ja kova snaggeri heijari sieltä. Ja lähti hakemaan rollappia, mutta siellä tuleekin superkick. Superkick out of nowhere. Nyt täytyy saada omaa peliä pikkasen retkulta käyntiin, jos mielii vielä voittajaksi tässä. Ja kovastihan hän siellä yrittää. Bobby Lashley on aika vahvaa dominanssia antanut koko matsin aikana. Ja sieltä tulee jonkun näköinen powerslammi selätystä päälle. Bobby Lashley, tuomari kakkosen potkaisee irti. Huhhuh. Karliit olisi laskettu tuolla lailla katosta aina narulla omena. Okei, se olisi ollut aika siisti kyllä. Se olisi ollut aika siisti. Ja sitten lähtee hakemaan uudestaan Dragon Sleeperi. Tuo valtava vääntö, mitä tuossa selkään ja kaulaan ja kurkkuun ja niskaan. Tulee tuosta väännöstä, mutta Bobby Lashley vääntää kuitenkin itsensä irti. Sen verran paljon lihaksia löytyy, että ei ollut moksiskaan tollasesta. Köysiin menee. Kovia iskuja. Ja sitten kun lähdetään, ei nyt ikävästi sillä köysien kautta vähän kuristaa. Tuomari pitäisi ehdottomasti puuttua näihin tällaisiin tilanteisiin. Ja sieltä tulee spinebuster, järkyttävä spinebuster ja selätystä. Riittääkö tämä? Tuomarin tois ei riitä. Peter Dean potkaisee itse irti. Ja sit lähtee hakemaan, onko lopun alkua, hakeeko hurtlockia toistamiseen, kova isku sieltä, ja siellä on hurtlockon kiinni, ja onko se siinä? Nyt on keskellä kehaa, köydet ei ole lähelläkään, nyt joutuu kyllä, siitä joutuu valitettavasti Peterin luovuttamaan, muuten olisi taju lähtenyt. Ja Bobby Lashley, kruunataan tässä voittajaksi, on se vaan kova, hallitseva Yhdysvaltain mestari, näyttää kyllä paikkansa, top of the food chain. Ja siellä on koko tiimi. Minkä takia MVP on tolleen niinku kans kipeänä? Mitä tässä tapahtuu? Minkä takia sä kättelet MVPtä? Mitä tässä tapahtuu? MVP näyttää irrottaneensa itsensä tästä federaatiosta. Mitä helvettiä? Tuleeko MVPstä ykköshaastaja? Bobby Lashleyn US-vyölle. Mitä kummaa täällä? Nyt on PMP:n käsikirjoittajat itekin ihan hämillään. Ei me olla tällaista suunniteltu tänne ollenkaan. Huhhuh, ja vielä kerran huhhuh. Bobby Lashley enemmistö kyllä valitettavasti äänesti hänen puolestaan, niin hän sen meni, että Lashley siitä voito otti.
Jeter otti isommas potin. Scammi. Onko muuten meillä hiili, Bailey, by the way? Me tarvitaan Hugger Haley takaisin, kyllä. One of the meanest, niin kuin ne sanoo. Ohjain kädessä Merkkarin kämpillä. Ei paljasta kaikkea. Mitä kulisseissa tapahtui. Tykkään, kun Bailey kuunteli tuonne yleisöstä, että joku huusi. Yeah! Heel Bailey voisi kyllä talloa päällä. Kyllä Bailey itsessäänkin voisi kyllä melkein talloa päällä. Yksi neljästä hevosnaisesta, jotka siis WWE:ssä silloin nostivat naispainin aivan uudelle tasolle. Todella, todella tärkeä painija kyllä WWE-historiassa. Ehdottomasti Future Hall of Famer, eikö vain? Mutta onko Tiffany Dalton? Meidän pitää joskus sitten vuosien päästä kanssa PNP Hall of Fame-tapahtuma. Sieltä tulee, kuulkaa, suoraan kuin Texasista. Vai nyt näyttää vähän sellaista Texasin energiaa. Nyt sun hiukset klippaa läpi noista. Vai onko tossa Stetsonissa, siinä on reikä, tiedätkö, että sun hiukset pääsee siitä? Eikö se näin mene? Damn! Sanoo Liimi sellaista. Damn! Vähän harmittaa tuo hattu. Mä en tiedä, olisiko ehkä jossain tota noin, päivityksen myötä mennyt jotenkin rikki noita sitten pikkasen, että klippailee läpi. Jos kävisi uudestaan koittaa laittaa tuon hatun takaisin, niin menisi pysyisikö ja sitten niin pitää. Menee ja tiedä. Richard, ota iisisti. Lähetä ketään viemään koeajolle näissä hommissa. Sieltä kuulkaas. Sieltä lähtee Baileyt kovat potkut. Tiffany Dalton näyttää kuule atleettisuutensa. Rollaa siitä ohi, mutta Bailey kuitenkin konkarina haistaa jo seuraavan lokaation dropkickin ja lähtee sinne. Ja siitä Dragon Screwia kuulkaas. Erittäin ilkeän näköisesti polveen. Ja sieltä Etsugiriä kuule out of nowhere. Bailey näyttää, minkä takia on yksi ykköspainioista naisten divisioonasta. Erittäin tyylikäs Tiffany Daltonin DDT ja vähän showmaisesti vielä yli. Tai hyppää siitä itteensä yli ja kattokaa niin mitä sen tapahtuu. Eka lähti jonkunnäköinen superkick ja sieltä sitten joku en tiedä mikä liike oli, mutta erittäin vahvan näkön. Hajos mullakin päivityksen jälki. Nuo on vähän sääli kyllä. Mä voin käydä koittaa kattoa, jos ottaa se hatun pois ja laittaa takaisin. Tai jos löytyy kun vastaava. Stetsoni, kattokaa, nyt on yläköillä. Nyt on etäisyyttä ihan liikaa. Ei ihan käsittämätön elbow droppi sieltä on tulossa, mutta Bailey väistää tämän kyllä. Se oli melkein sellainen coast to coast, mutta se oli vaan niinku kulmasta. Siis vastakkaiselta, ei viereiseen kulmaan, vaan vastakkaiseen kulmaan. Ja Tiffany Dalton kehän ulkopuolella, sinne Bailey on menossa. Mutta tuomari jostain syystä, se on nyt kolmatta kertaa estää näitä ulosmenoja. Mä en tiedä, mikä juttu tää on tällä meidän referiillä, että ei. Toisaalta se on hyvä, että pidetään matsi kehässä kuitenkin. Sieltä tyylikäs takedown Baileyltä. Ja lähtee peukkua näyttämään yleisöön, mutta samaan aikaan Tiffany Dalton pääsee ja ottaa sieltä kärrynpyörien kautta tuolle hetsisori ja muuttuu jonkunnäköiseksi DDT-iksi siitä tyylikkään näköisesti. Ja sitten tää liike, mitä mä en ikinä muista, mitä kaikki tekee aina. Kaikki tekee, mutta mä en yhtään muista, mikä ton nimi on. Ja sieltä kuule päähän Kim, ja kattokaa mikä elbow droppi tuli siihen perään. Baileyllä vahva ote, selätystä hakee, riittääkö tämä, todennäköisesti ei tuu riittämään kohtalaisen lähellä, jopa on kahteen asti selätys pitää, ja sit Bailey juoksee ympyrää ja löytää vihdoin viimein oikean nurkan, mihin kiipeä, yläköydelle mennään, tuomari on hätää kärsimässä jälleen, tulee alas sieltä, Tiffany Dalton nousee tietämättään mikä on odottamassa vastassa, flying cross body sieltä tulee erittäin tyylikkäästi ja uutta elbow droppia siihen suoraan rintaan. Baileyllä on todella todella vahva ote kyllä tästä matsista.
Ja sieltä Belly the Bell. Baileyllä näyttäisi olevan ladattuna finisseri, mutta se ei Tiffany Daltoni haittaa kuitenkaan. Todella tyylikkään näköinen sieltä potkua takaraivoon sitten. Ja jälleen lähdetään kehän ulkopuolelle. Nyt tällä kertaa tuomari päästään Baileyn mukaan. Se on se liike, jota kaikki tekee. Tertulla oikein loistavaa kanssa. Siis joo, tuo monella näkee. Mä en ikinä muista, mikä se nimi. Mulla menee Snapmare sekaisin, koska nyt sehän Snapmare on taas sellainen päästä heitettävä sellainen juttu. Zuckerberg on tuomarinen. Tää on jotain metaversea selkeästi. Sponsorit paikuulle meta. Zuckerberg heittänyt tähän muutaman koliko, että pääsee itse tuomariksi. Tuomari kolmosessa täällä edelleen painitaan kehä ulkopuolella. Kyllä tässä nyt on Bailey aika vahvasti ollut niin sanotusti kuskin paikalla, kunnes saman tien Tiffany Dalton sieltä kuitenkin herää. Nyt tulee kovia choppeja puoli ja toisin. Selkeästi ollaan vähän skoutattu toisten liikkeet, koska tietää hyvin tarkasti, mitä toinen on tekemässä. Ja sieltä taas, mikä tää oli? Spanish Fly. Oliko se Spanish Fly? Sehän se oli nimenomaan. Superkikki siihen ja saman tien sitten hyökkäys jatkuu. Tuomari on, missä asti se? Onko se? Se on seiskassa. Bailey ja kehän ulkopuolelle. Tiffany tuli. Nyt menee vähän ristiin ajatukset siinä, kumpi on menossa minne. Ja nyt ollaan molemmat naiset kehässä. Ja suoraan siihen, kuule Baileyn supleksiin pääsee heittämään Tiffany suoraan sieltä, kuule kehään astuessaan, niin saman tien kuule otteeseen. Ja selätystä päälle ei varmasti riitä vielä, vai riittääkö? Tuomari kahdessa ja viime hetkellä. Ei ollut kaukana kyllä, mitä helvettiä. Mut Tiffany Dalton näyttää sisukkuutensa ja potkaisee tästä vielä kuitenkin viime hetkellä irti ja sit jälleen kerran päätä mattoon. Bailey on todella vahva ote, mutta Tiffany Daltonkin saattaa vielä tässä viritellä jonkunnäköisiä. Viritteleekö? Sieltä tulee counteri ja huikee DDT. Bailey selkeästi haki superkikkiä, mutta sieltä DDT kuitenkin lähtee ja Tiffany yläköydellä kääntää. Muunasautti, se osuu selätystä päälle. Tuomari laskee 1, 2 ja ei riitä. Huhhuh, mikä comeback sieltä Tiffany Daltonilta lähtee, mutta ihan ei riitä Baileyn selätykseen tämä. Mitä muuta hän joutuu tekemään vielä tässä matsissa? Sieltä jonkunnäköistä spearia lähti ehkä, mutta ei sentään. Ja atomic droppia siihen perään. Ja mitä sitten? Onko scoop slammia? Kyllä. Comeback movesit kuulee, sikkö lähtee hakemaan itteensä yläköydelle, ei sentään. Lukkoa, onko triangle käynnissä? Ei ole triangle, vaan Hell's Gate siellä taitaa olla. Miten Baileyn käy tästä? Kova on vääntöä, pääseekö irti vai joutuuko luovuttamaan? Helkkarin tiukka, mutta kattokaa tämä. Kattokaa, mikä ei ollut, mä ajattelin vetää powerbombilla siitä, mutta ei vetänyt. Bailey pääsee irti viime hetkellä, mutta todella vahvaa näyttöä Tiffany Daltonilta. Huhhuh, ja sieltä lähtee. Ei lähdekään counteri tähän bulldogiksi. Lähti hakemaan ilmeisesti backdroppia tai backsuplexia, mutta bulldogiksi muuttuu. Ja uutta muunasauttia. Ja nyt on polvet edessä. Bailey haistaa tämän toisen muunasautin. Ja siinä oli vähän niin kuin lopun alkua hänelle, mutta ei sentään. Ja sit lähtee hakemaan. Ja kyllä naama edellä mattoon. Se on siinä. Tiffany Dalton on lyöty. 1, 2 ja 3. Ei! Mitä? Ihan käsittämätön. Huhhuh, mikä sisupussi sieltä. Vielä viimeisillä elorippeillä pääsee, kun pääseekin tästä. Baileyn elbow droppi ohi. Ja sit haetaan DDT:tä. Tiffany on vielä mukana. Bailey on pienessä pinteessä. Kumpi tästä voiton ottaa? Tuo on kyllä kova ja uutta DDT:tä. Drive päällä kyllä. Lähdetään raahaamaan pikkasen lähemmäs kohti kehän keskustaa ja selätystä päälle, mutta menikö tuossa liikaa aikaa? Ei mennyt, se riittää. Tiffany Dalton ottaa uskomattoman voiton. Nyt oli kyllä niin kuin nousutarina tässä matsissa. Mitä helvettiä? Siis ehdottomasti kyllä niin kuin illan parhaimpi. Ja onko sit vielä vähän kättelytä päällä? No olihan sieltä vähän kättelyä päällä. Näin. Hyvä. Aaron Kinnusolle oikein loistava. Täällä on melkein koko show jo päättynyt, herranjumala. Tiffany Daltoni oikein huikea. Pikkasen vatsalihakset näyttää tossa pikselöityvä, mutta se vaan johtuu hallien valosta, ei mistään muusta. Ne on aina vähän sellaista.
Mä katson siis, onko sillä yhtään luottoa tyyli McAnberry? Mennään täytyy sanoa, Friday Night MacDown on kyllä. Ja tääkin toimii, koska tää on kuitenkin perjantai, paini perjantain. Ei tarvi Aldo Mackin lähteä vaihtaa paitaansa. Yleisön suosikki, ei sentään. Kaikki seisaltaan buuaa menemään. Tulevana viikonloppuna tulee Ubisoft oma live. Ootan innolla, koska näytetään uutta Assassin's Creedia huhuhjattois online. Okei, okay, okei. Okay. Ubi live. Joo, tosiaan, kun kanavaa katselee jonkin verran, Vatski päräyttää sieltä. Hei kuule, 13 kuukautta iso kiitos. Arvostan suuresti, pidähän se pussi päässä. Kiitos paljon. Onko tää sallittua tiistaisin? Se on nimenomaan sallittua. Se ei ole mitään muuta kuin sallittua, koska tiistai on uusi perjantai. Niin. Joo, kun kanavalla viettää aikaa, striimei kattelee niin, ja chattiin laittaa viestejä, niin Twitchi palkitsee siitä olemattomilla ja arvottomilla kanavapisteillä. Ja jotta kanavapisteillä voisi tehdä jotain hauskaa, niin niillä tosiaan pystyy ennustamaan täällä sitten. Ja siinä toki voi hävitä tai voi sitten voittaa lisää pisteitä itselle. Mitä sinne Vatskille kuuluu? Tervetuloa hei kuule painiperjantai. Uudistetun painiperjantai. Huomatko, että siis jokaisessa tuolissakin on PMP-logo. Ei ole mitään VVE, tää on PMP. Big Bad Trevor Bear! Rocksmith plussa vörtti. Mitä sen plussaan tulee? Temelle kiitoksia. Rupee suuta kuivaan täällä kovasti. Mut siis joo, eikö jossain Assassin's Creedissä ollut online? Ja kun se on siis niin kauan helvetin hauskaa ja siistiä, kun ihmiset vähän niinku larppaa sitä assassinointia. Mutta se ei koskaan kuitenkaan online-peleissä toimi. Vaan se aina jossain vaiheessa ruvetaan pelaamaan metaa, eli ei niin sanotusti ei larppailla enää, vaan tehdään sitä, mikä toimii kaikista parhaiten. Ja sieltä kuuluu Jim Morrison. Ja edelleen Jim Morrison taitaa olla maailman ainoa ihminen, joka saa oikeasti ajan pysähtymään. Tai hidastumaan. Ja tässä se tulee. Hirveä diaus. Tai sit oikeesti mulla vaan kone sulaa noista ilotulitteista. Se on joko tai. Mikä juttu tää PMP on, eikä suora VVE? Meillä tosiaan siis tässä universessa niin ei suinkaan katsota VVE Raavia tai Smackdownia, vaan meillä on PMP painiperjantai. Me ollaan haastava organisaatio. AEV:n tapaa ja TNA:n tapaa. Me ollaan PMP. Partiikkelit aiheutti hidastuksen, koneen lämpötilat vaan niinku räjää. Joo, ja PMP tosiaan pelataan niitä pelejä. Tokihan se voi olla myös painita niitä paineja tai pidetään niitä painitrikkoita tai mitä tahansa. Ja totta kai niinku hakkerit ja kaikki tollaset, nehän on online-peleissä aina ongelmana kyllä. Pussataan niitä viiksi, se on just näin. Ja putsataan niitä peppuja, halo? Peput on hyvä putsata, mutta sitten lähdetään siihen matsiin. Siellä Aldo Mack ja John Morrison aloittaa tämän, ja Morrison ottaa heti pienen Aldo Mackin siitä syleilyyn, ja kovalla takedownilla heittää keskelle mattoa. Ehdottomasti tässä Mack and Bear-kombinaatiossa, niin Aldo Mack hoitaa tämän promoamisen, ja hoitaa tämän PR-puolen niin sanotusti, ja Big Bad Trevor Bear on, se on sitten maso. Se on maso. Kun taas Morrisonilla ja Misillä ehkä vähän tasapainottuu. Tasapainottuna paremmin. Morrison siellä heti kuule yläköydellä. Aldo Mack viime hetkellä väistää tämä. Nyt pikkasen sitä takapuolesta puheen olla, niin vähän siellä Morrison satuttaa häntä luutansa kovasti. Mutta ei kuitenkaan pitkäksi aikaa häiritse menoa. Sieltä tulee. Mikä tuo? Fisherman? Ei se Rolling Thunder. Se on joku siis Fisherman, ei kun Fireman Carry Roll Drop Boom. Polvee suoraan leukaan siinä. Morrisonilla ja Misillä todella vahvan näköinen ote tästä ja saman tien takaisin sinne harteille ja uutta.
pakarat niin punoittaa. Sekin on. Ja kattokaa siitä deadliftinä, kun aivan käsittämätön kääntää powerbombiksen vielä selätystä päälle. Aldo Mäkyn kusessa, mutta siellä Trevor Beari vähän juoksee ympyrää, mutta ei onneksi Aldo Mäk kuitenkin pääseekin omin voimin tästä vielä irti tästä. Nyt näyttää vähän siltä, että siellä on oikeasti kyllä niin kuin Aldo Mäk kusessa. Siellä on taju lähtenyt ihan selkeästi. John Morrison tarttui tuohon Marauderin heittoon. Sieltä tulee joku, ei tuo Over the Castle, se jonkunnäköinen shoulder tackle, joka meni jonkunnäköiseen, en tiedä mitä tapahtuu. Fisherman's Friendsihän sieltä tulee. Se on oikein fresh. Nyt pitäisi oikeasti Aldo Mäki herätä tähän matsiin edes jollain tasolla. Ja oi, järkyttävä brainboosteri, vai meneekö se? Onko se vähän, sellaista brainboosteria oli siitä? Potkua yläselkään. Siellä ilmeisesti Trevor Bear körmyttää Missiä kehän ulkopuolella, mutta se nyt ei auta tässä tilanteessa juuri käytännössä mitään. John Morrison, tää on ollut aivan siis yhden miehen showta, ja nyt siellä Big Bad Trevor Bear yrittää pikkasen sytyttää yleisöä. Sieltä kuule jalkakikat, ja nyt on näyttää Aldo Mäkilölle pää auki. Nyt Trevorin, sun pitää mennä, ei! Viime hetken suora nenänpää on murtunut nyt Aldo Mäkillä. Nyt näyttää siltä, että siellä on suoraan tulla. Nyt täytyy Trevorin sun puuttua tähän peliin jollain tapaa. John Morrison, tää on aivan murhaa. 4.50 splashi siihen. Ja miten tässä, jatkuuko tää enää tästä pidemmälle? Tää on siis aivan yhden miehen showta. Kyynärpäätä suoraan leukaa. Aldo Mäkin ohjain on ihan selkeästi nyt. Se on aivan selkeästi nyt niinku disconnectannut tästä pelistä. Siellä on Missillä kans on pää auki. Siellä on Big Bad Trevor Bear pistänyt kovaa kyytiä kyllä. Niin kuin Hannulle oikein loistavaa sinne kuulta. Tervetuloa painiperjantain pari. Nyt Aldo Mäk herää. Pitääkin herätä kyllä. Ottaa sieltä. Oi, tyylikkäästi. Tyylikkäästi ja vielä sitten kanuna kuulaa siihen perään. Nyt pitäisi päästä vaihtoon kovaa kyytiä, että saadaan iso mies kehää. Herranjumala. Aldo Mäk left the chat, todellakin. Big Bad Trevor Bear on kehässä. Miss on pienessä pinteessä. Kattokaa tätä voimajyrää ja herranjumala, mikä voimapommi. Et sä voi selättää siinä Morrisonin edessä. Ei se näin mene senkin Trevor Bear. Mutta se ei häntä estä ollenkaan. Siellä ottaa, näyttää pikkasen lihaksia yleisölle. Ja tosiaan tuossa aikaisemmin kehän ulkopuolella sai Missiltä ilmeisesti pään auki. Helposti harteille nostaa. Ja sinne, Snake Eye. Ja nyt täytyy tosiaan siellä Aldo Mäkin latailla itteensä. Eli heti kohta ei vaihtoon pääse. Tyylikkäästi jaloista kiinni ja et nyt mene vaihtamaan. Ei ole totta. Aldo Mäk on käytännössä kuollut ja joutuu takaisin kehään. Ei tää näin pitänyt mennä. Ja sinne lähtee. Sinne lähtee kehän ulkopuolelle yläköyden yli. Huhhuh. Aivan käsittämätön. Morrison oli Amerikan selviytys. En tiennyt. Mä en muista, siis mulla nyt tosta Morrisonista tulee, mä oon jossain leffassa tai sarjassa sen tyyliin niin kuin nähnyt ohi mennä. Mut mä en muista yhtään missä. Hetki siinä menee, mutta Beari tulee tämän Missin luko estämään. Nyt siellä saa samalla pikkasen Missin agrot. Ja Aldo Mäk on nyt jossain. Tajuttomana taitaa siellä kuulla reunaparrikaadin takana makoilla. Ja Missi yrittää käydä siinä kuulla Trevorin kimppuun, joka kuitenkin hetää törkeästi sitä kuulla kiljotiiniin. Ja saman tien sukeltaa Missi vaihtoon. Ja Morrison on mukana. Ja sieltä lähtee aivan käsittämätön tornado DDT. Ja nyt on Aldo Mäk jälleen pinteessä ja pitäisi Trevorin päästä kehään pikkuhiljaa. Tää on niinku. Joo, ei Trevori ei ole aivot missään nimessä. Ei missään nimessä. Vaikka vähän tämmöinen stereotypinen iso lihas ja pieni aivo, mutta kyllä se tässä tapauksessa nyt menee sen tähän samaan stereotypian piiriin kyllä. Morrison on heittänyt Aldo Mäki yläköydä ja nytkö lähdetään hakemaan, mitä sieltä tulee. Mikä tää liike, nimekkää se äkkiä, mutta aivan helvetin tyylikkään näköinen. Aivan käsittämätöntä, nyt on Aldo Mäk. Se ei ole varmaan ainuttakaan osumaa saanut. Mä rupesin miettimään, että onkohan mulla oikeesti. Ja viime hetkellä Aldo potkaisi ja mietit, onko mulla oikeesti niinku ohjain Aldo, että mun pitäisi itse pelata sitä, mutta se on siis aivan afkissa tuo pelaaja. Se on aivan afkissa, pitäisi hiljalleen päästä heräämään. Ja sieltä tulee ensimmäinen heruu niin sanotusti, ja kovia lyöntejä, uppoako vielä kolmas, tanssi perään, ja pudottaa, ei pudota ihan täysin Morrisoniin, mutta kovia isku, ja sieltä tulee, Flying Forearmia, nyt pitää päästä kovaa vauhtia, kyllä, Trevor pääsee kehään. Oliko tämä se pelastus, mitä joukkue tarvii?
Trevor nappaa sieltä John Morrisonin otteeseen kovaa spieriä, mutta melkein lentää kehästä ulos, kun John Morrison väistää tämän kuitenkin viime hetkellä ja ottaa sieltä otteen sitten tilanteesta ja heittää sinne omaan kulmaukseen aivan naaman veressä, missä siellä odottaa kehävuoroa ja tuleeko se tässä tapahtuma. Kovaa potkua sinne suoraan leukaperiin ja mennään yläköydelle ja tästä näet, ai että kun on tyylikkään näköinen. Kyllä se on vintage John Morrison. Selätystä päälle, riittääkö tämä? Ei riitä. Ja kurpalle oikein loistavaa, painitiistaita. Ja kova, sieltä ei ihan kunnolla pääse osumaan tää. Tämä springboardi hyökkäys, onko nyt sitten aika tosiaan misin tulla kehään. Morrison vielä kovasti haluaa, mutta onko vähän liika pitkä vaihto nyt tulossa. Siitä Trevori pääsee, kattokaa mikä kun heittää supleksia ja pudottaa sen kuule omille. Et mee vaihto, Aldo Macon kuollu, voi herranjumala. Käsittämätöntä. Tyrkeen kova toi WWUK-eventti viikonloppuna. Pikkasen laatu parantanut viimeisen parin kuukauden aikana. Kyllä se ilmeisesti Vincen poismeno kuulostaa. Kattokaa mikä Frog Splash, herranjumala, selätystä päälle. Misin on tultava pelastamaan ja tuleekin pelastamaan. Aivan käsittämätön Frog Splash Aldo Maciltä ja sinne lentää. Ei lennäkään. Se melkein lensi kehän yli, mutta tämän köysien yli, mutta ei sentään. Niin, siis se, että mä tosiaan ton SummerSlamin katoin ja siinä mä dikkasin, että se oli helvetin hyvä. Ja mulla nyt on networkki vielä kuukauden verran, niin melkein vois ton UK-eventin kanssa katsoa. Paljon hyvää siitä kanssa kyllä kuuluu. Et kyllä se ilmeisesti yhden tyypin, herranjumala siellä kuuluu, yhden tyypin siirtyminen sivuun niin sanotusti, niin piristää firmaa aika kivasti. Ja Misi herättelee. Haetaanko tässä Skull Crushing finaale? Ei ainakaan vielä ole sellaista tulossa. Oi, sieltä kovaa potkua. Polvi sinne naamaan, selätystä. Aldo Mac ei kerkeä paikalle. Joutuu siellä suoraan John Morrisonin DDT:n kuritettavaksi. Ja kyllä nyt täytyy sanoa, että Misillä ja Morrisonilla on todella vahva ote. Sieltä lähdetään jalkalukkoa hakemaan. Onko figure? Ei, figure four. Mä en sano eight, mutta four. Aldo Mac luikahtaa vaan takaisin kehään sieltä ja pelastaa. Huhhuh. Niin joo, siis ainakin jos tyyppi on limanuljaska. Jep, kyllä näin. Ihan syystäkin. Ja mun mielestä siis ilman mitään niin kuin noita syytöksiä ja en tiedä mikä niiden tilanne tällä hetkellä on. Itellä ihan siis täys nolla toleranssi kyllä tollaiseen, mutta mä en oo ite muutenkaan silleen, jotenkin tuntuu, että Vincellä on ollut hirveän vanhat arvot noissa niin kuin painin suhteen, se on nimenomaan ollut se lihasmiesfantasiat. Että kyllä tää niinku uudempi ja tuorempi tuote, niin kyllä mä oon ite sit tikkailu. Ja nyt täytyy Aldo Mackin päästä kehän ulkopuolelle. Siellä Trevori vetää kovaa lukkoa, kattokaa, ihmisen ei kuulu tollaiseen asentoon taipua, mutta valitettavasti siellä, tai sanotaan Misin onnekseen, niin siellä on jalka köysissä ja nyt lähtee uudestaan. Yllättävän teknistä taidon näytettä Trevor tässä tarjoaa, samaten Aldo Mac kehään. Nyt melkein Trevorin pitäisi pidempää vuoroa vetää, että saa Aldo kunnolla vetää henkeä ja siinähän ei, sieltä lähtee lataamaan. Mitä tapahtuu? Siellä pyöritään, tuleeko, mitä tästä tulee? Baseball punch! Aivan käsittämätön snaggeri, heijari, selätystä päälle Morrison pelasta. Huhhuh. Herranjumala. Ja sit lähtee Morrison kehän ulkopuolelle ja samaan aikaan sillä Miss pääsee ottaa Aldo Macista otteen sinne kulmaukseen ja heittää jälleen kuin säkin keskelle kehää. Tasainen vääntö. Taitaa olla illan viimeistä edeltävä matsi meillä luvassa tai käynnissä tällä hetkellä. Big Bad Trevor Bear, Aldo Mac eli Mac and Bear vastaan John Morrison ja The Miz. Joukkue taistelu ja erittäin hyvä vääntö tää on tähän mennessä ollut. Ehdottomasti yksi illan parhaimpi. Ja kattokaa sieltä Aldo Mac herää ja kova potku Misiltä, alaleuka melkein lentää. Joku mietti, että onko yläleukaa, kai sellainenkin saattaa joltakin löytyä. Ja siellä sytyttelee yleisöä. Kato, että lähtee jonkunnäköinen baseball slide, mutta ei, liuku muuten vaan ja polvee selkään. Nyt on Misillä paha näköinen ja reverse DDT sinne kehän ulkopuolelle, kovalle alustalle vielä. Aldo tässä herää. Nyt vielä polvea ja jalkaa annetaan polia toisin. Counttereiden perä. Huomaat, että mulla ääni ei ole ihan täysin vielä vireessä, mutta se rupeaa vähän hyytymään.
Ja sit lähtee kulmaukseen. Kulmaukseen, onko John Morrisonin vuoro tulla kehään? Vai onko Misin vielä omia sooloja? Kattokaa, mikä roll-upi siitä. Ei lähde selättämään kuitenkaan tossa. Siinä on ollut ihan potentiaali selätykseen. Nyt siinä lähtee, kato, show mies miss, mutta väärään aikaan. Siellä pääsee Aldo Mac vaihto ja Big Bad Trevori kuule ihan täysissä voimissa, mutta se ei ilmeisesti Misiä hirveän paljon pysäytä tai häiritse tässä. Aldo Mac tarjoaa vielä yhden ilmaisen sieltä. Nyt pitää päästä, tuomarin täytyy ehdottomasti puuttua näihin tällaisiin. Silloin kun vaihto tapahtuu, niin kehästä on poistuttava. Ja sinne kuule köysiin, kurkku edellä. Ja taas on Aldo Mac kehässä. Trevori vetää tuollaisia lyhyitä vuoroja. Lyhyitä vuoroja. Paljon tässä kyllä niin kuin Aldolle annetaan sankariviittaa niin sanotusti, jos tässä jotain voittoa lähtee hakemaan. Sitten kun mennään yläköydelle. Siellä John Morrison kattoo vierestä. Aivan käsittämätön leg drop toiselle puolelle kehää ja selätystä, mutta jälleen ollaan niin sanotusti väärässä nurkassa. John Morrison ei tule auttamaan. McIntyre ottaa voiton. John Morrison kattoo vaan vierestä, kun joukkuetoveri selätetään siinä. Ei puutu millään tavalla peliin. Ihan käsittämätöntä. Kato. Helvettiin siitä tuomari. Mie helvettiin. Saatana. Go Aldo Mac. Ja hei, kuule, Finland Monkey, 15 kuukautta, iso kiitos, arvostan suuresti. Ja kato, nyt tää täytyy estää, nyt tarvitaan lisää tuomareita, ei tällaista matsin jälkeen kyllä todellakaan mitään tällaista. Huhhuh, ja Invisible Nut vetää niin ikään 15 kuukautta, iso kiitos ja arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä, kiitos paljon. M3RQPARTYNALLE. Mäkän Bear, 4 tähden matsi, näytti kuule siinä. Anto niin sanotusti tuonne Tag Divisionaan merkit. Siellä on mestareina usokset tällä hetkellä. Mestareina usokset, ja jos todennäköisesti ovat katsomassa siellä kuule takahuoneessa, että miten tämä matsi päättyy, ja antoi myrskyvaroituksen sinne kuule, että nyt on vyö todellakin tulossa. 21% katsojista ennusti McEnbearille voittoa, eli aika pieni osuus. Siellä on 392,000 pistettä pistetty Misi ja Morrisonin puolelle, ja ainoastaan 103,000 heitetty McEnbearia. Kyllä se nyt kävi, että isoin voitto lähtee McEnbearin kannattajille. Onnea kaikille voittajille. Ensimmäinen paniperjantai ollut enemmän kuin success mun mielestä. Suksee ja sisusankari sieltä kuulla 170 lahjasubinsa päräyttää Jeetterille 23 kuukautta. Sisu, iso kiitos. Jeetter, tervetuloa. Ei voi lahjoa moderaat. Joo, nyt Jeetter on tarkkana. Lahjoituksia ei oteta vastaan. Ja siinä. On se kova. Siis ihan vitun kova temeä kyllä AJ Stylesille. Kyllä mä muutenkin tikkaan. Tää on kyllä tikkru taivaan tosi. Sisu on puolet moderaattoreista lahjon. Aivan taivaan tosi kyllä. What are you gonna do? Ban me. Kovaa. AJ-tyyli. Ja sit tulee Bobby Lashley jostain takaa vasemmalta taas. Tästä vielä ennustuksen, mutta joudun luikahtaa muihin puuhiin. Mukavaa illan jatkoa. Hei Jeetteri, kiva kun olit messissä, ei muuta kuin oikein loistava illan jatkoa sinne. Betsit kunnos 10.90. Jepets, jos et ole ollut seuraamassa, niin tästä täytyy tietää se, että tuossa aikaisemmassa universe-kokeilussa ja aikaisemmassa universessa, sanotaan näin, multiversessa, niin Roman Reigns on siis ollut lyömätön. Sillä on siis sen default overall on 98. Ja universen myötä, niin sen overall oli 99. Ja Sitä ei vaan voitu voittaa. Koska hän oli pöydän pää. Ja on edelleen. Siellä Paul Heyman. Ja usokset, joukkueen mestarit, usokset on taustalla. Missä teidän vyöt on? Pitäis olla kaikilla vyöt nää esillä. Lesnari taisi viedä sen sit kyllä siihen, joo. Loppuun. Mä rupesin miettimään, oliko tosielämässä vai videopelissä, mutta tyy. Ohan se kova kyllä. Eihän siitä pääse mihinkään.
Roman Strangst. Pöydän päässä taustalla on jalat. Jalat ja kattaus. Muutama mun lemppari emoti, kyllä Merkbleh, siinä on sitä jotain. Yleisö buuaa, mutta Salanen tykkää kaikki siitä kuitenkin. Saa nähdä, onko tässä tuo manageriporukka, niin onko ne kuinka aktiivisia. Tuntuu, että Bobby Lashley managerit ei ainakaan. Bobby Lashley managerit ei ainakaan koskaan. Muuttaminen kyllä kannattaa, kun löytyi Witcher 3, se soundtrack-levyykin, minkä luuli hävinen. Siis se on kyllä totta, että muutossa yleensä aina löytää kaiken kadonneen. Ja jos ei sieltä löydy, niin sitten ne on lopullisesti kadonnut. Tässä meidän eventissä kuitenkin, hei kuulkaas, AJ Styles aloittaa vahvasti. Ja heti on yläköydellä, sieltä tulee Kut Wrenchia, ja sitten ollaan yläköydellä. Käsittämätön jonkunen korkkiruuvi. 4.50, ja sieltä köysien kautta heti muunasalttiin perään. Nyt on vahvan näköinen drive heti, kuulkaas, AJ Stylesilla. Vaan siitä, kun olisi niinku nopea voito ottanut, niin se olisi ollut aika moinen. Ja sitten lähdetään lukottamaan vielä sinne vähän tällainen toisen jalan, tai toispuoleinen camel clutch. En ihan tarkkaan muista, mikä nimeni, mutta siltä muistuttaa. Reinsi sinne kulmaukseen. AJ Stylesillä tosi vahva ote, ja sinne kuule sitoo jaloista tyynyjen väliin, mutta Reinsi pääsee tästä kuitenkin irti, ja kovaa big bootia nyt, kun alkaa sitten hänen valtakautensa myös tässä matsissa. Saa nähdä, herääkö tästä AJ Styles vielä mukaan ollenkaan. Harteille nousee kevyesti, ja sieltä kuulkaas erittäin kova heijari, ja siitä alkaa löylytys. Koko ilta tulee. Katsotaan, miten tässä pääseekö AJ vielä mukaan tähän matsiin ollenkaan. Nähtävästi ottaa sieltä kuule heti hyvän counterin jalkaa sinne Reinsin ohimoon ja pääsee pikkasen mukaan. Reinsin harteille ja sneikaita sinne kulmaukseen. Kyllä, näin se vaan menee. Giljotiiniin päätyi niin kuin kaikki muukin aina. Herranjumala. Ja sitten lähtee hakemaan, kuulkaa, sieltä Reinsi nostaa harteille, kun sieltä supleksii, vertical supleksi, hyvin pitää ja jackhammeriin kääntyy. Herranjumala, kova juntta keskelle kehä, yleisö buuaa. Kato, AJ Styles herää tähän, kovia iskuja. Katsotaan, mitä nämä herrat vielä tässä toisilleen keksii. Tosin PMP paini perjantain main eventti menossa. Tekninen AJ Styles, todella vahvan näköinen lukko. Reinsi tästä kuitenkin pääsee irti. Ja katsotaan, saako omaa hyökkäystä sinne. Kovia heijareita tulee kyllä. Väkivahva Reinsi. Potkua sinne ja nyt on lukkoa taas puolestaan sitten Reinsillä. Pääseekö Stylesi tästä irti vai luovuttaako saman tien? Ei, pääsee irti ja matsi vielä jatkuu, kulmaukseen menee. Katsotaan, mitä AJ Styles keksii. Kättä sinne kuule köysiin, kovaa vääntöä. Nyt jotenkin jalka vinksahti sinne ihan mihin sattuu. Ihan miten sattuu kanssa. Mä en muista Stylesin overalli. Mitenkö lähtee? Onko Fernando Forharma, mikä tää on? Sieltä tulee, konektaa. Onko siinä? Selätystä päälle. AJ Styles, valtava yllätys. Tuomari laskee 2-3. Kyllä, mitä helvettiä. AJ Styles, tää oli ihan läpihuuto juttu. Roman Reigns on lyöty. Nyt oli kyllä niinku, okei, siis main eventtinä aika mitään sanomaton, mutta niinku AJ Styles nostaa tässä niinku omaa statustaan kyllä ja omia rankingsei aika korkealle. Siellä on pari viikon päästä tulossa Money in the Bank pay-per-view, joten katsotaan, olisiko siellä mahdollisesti mestaruusmatsia AJlle luvassa. Saa nähdä. Vähän haiskahtaa kyllä Rickeriltä. En halua vielä valmistautua seuraavaan showhun, sillä käydään eka läpi tämä, mitä tässä tapahtui. Ilta alkoi siis, tässä on potentiaalinen rivalry tulossa. One on one, Sheamus vastaan Phantom. Ja Sheamus otti siitä aika vahvan näköisen voiton. Seuraavana matsina meillä oli naisten tag team, Margaret Kykendal ja Amazones vastaan Pilike ja Peyton Royce. Ja siitä Kykendal ja Amazoni otti itselleen voiton ja samalla petaa
petaa omia asemiaan hyvään kohtaan naisten mestaruudesta tai joukkueen mestaruudesta ajatellen, vaihan tuossa kenen tuolta tolleen, niin mä saan tota noin, oman pöydän, jätetään se oma pöytä sinne tota noin, kehän vierelle. Kolmantena matsina meillä oli Kevin Owens, ei anteeksi, siis Mike Baker vastaan Big E. Tässä kanssa sellaista rivalryn poikasta on ilmeisesti tulossa. Big E voiton tästä otti, mutta tämä ei varmastikaan tule ihan tähän jäämään tämä matsi. Triple Threat, mikä oli yllättävän kova. Jay Haley dominointi. Joo, kykkendäli ei tule valtioraha, ei todellakaan tule. Se on moneen otteeseen todettu, että vaikka miten pyytää, niin ei ole tulossa. Ei ole tulossa. Jay Haley uudistetulla versiolla saapui sisään ja Daniel Downwater ja Mark Sanchezin kustannuksella niin sanotusti naureskeli tässä Triple Threat-matsissa ja otti vahvan voiton samalla pedaten omia sijoituksiaan myös siellä Midgardin vöissä. Mä en itse asiassa ihan varma kummassa, onko se US vai IIC-vyössä. Jay Haley rankingeissa, mutta sehän näkee tuossa jossain vaiheessa. Selkeimmältä löytyi Robert Roode ja El Pantheran erittäin vahva debyytti, mutta Robert Roode kuitenkin veti tässä pidemmän korren. Ja potentiaalista rivalryä tähänkin on tulossa. Tämä on kuule heti kuule, kunnon lähtee käsikirjoitukset käyntiin tässä. Ja tollaiset viikset täytyy ehdottomasti jonain päivänä myös itse kasvattaa. Kuudentena matsina Shelton Benjamin, Cedric Alexander MVP kehälaudalla, laidalla, ja Bobby Lashley vastaan Peter Dean. Bobby Lashley tän voitti, mutta tässähän täytyy muistaa se, että MVP ei jostain syystä ollut yhtään tyytyväinen tähän, joten saa nähdä, onko ensi viikolla MVP mukana enää tässä tota noin, heidän factionissa, vai onko hän lähtenyt omille teilleen. Mene ja tiedä. Se nähdään ensi viikolla, mikä tilanne on. Sitten seitsemäntenä löytyi naisten matsi. Bailey vastaan Tiffany Dalton, ja Tiffany Dalton otti vähän yllätyksellisen voiton tässä. Ehkä näin voi sanoa, ja siinä kanssa ehkä jonkunnäköistä rivalryytä peli on merkannut siihen, mutta saa nähdä, miten jatkossa menee. Kahdeksantana matsina ehkä jopa illan parhaimmisto Big Bad Trevor Bear ja Aldo Mac, eli Mac and Bear, vastaan John Morrison ja The Miz. Ja erittäin, erittäin kova vääntö, kova taistelu, mutta niin siltä vaan kuule Trevor ja Aldo Mac voittajiksi nousivat, ja samalla myös tuota tulevaa joukkueen mestaruutta ajatellen, niin petaavat siellä omaa sijoitustaan listoilla aika hyvin. Ja illan main eventti, ihan todellinen yllätys. AJ Styles, Roman Reigns, pöydän pää ja koko pöytä oli muutenkin mukana, mutta siitä ei ollut mitään apua. AJ Styles puhtaasti, käytännössä ylijuoksu Roman Reignsista ja katsotaan, miten hänen sijoituksensa nousee myös tuolla mestaruuskahikoissa. Siellä on tosiaan Roman Reigns hallitseva WWE-mestari, tai siis PNP-mestari, sanotaan nyt näin, vaikka meillä WWE-vyö vielä löytyykin. Ja tota noin, joo, siitä. Seuraavaan showhun, mutta se ei tahdo tällä kertaa. Katsotaanko meillä tullut, onko täällä kalenterissa vai missä nyt? Siellä on 8 uutista. No nyt, okei. Okay. The Miz and Aldo Mac are now rivals. Oho, siinä on jonkunnäköistä, näillä matseja aikana oli kovaa biiffiä, että siellä on rivalsit, kun olen lähtenyt käyntiin. Miz ja Big Bad Trevor Bear on myös rivalseja, ja sama sitten Morrisonin kanssa. Eli siellä on kunnon nyt verinen vääntö näillä neljällä kaverilla keskenään. Ja tota, siis oliko tää uutiset nyt vaan siinä, että hän halusi kertoa, että kaikki nyt näistä vihaa toisiaan? 8 uutista, eikö tää olisi voinut yhteen tota noin laittaa? Nää, selkeästi nämä tyypit vihaa toisiaan, mutta kerrottiin nyt 8 kertaa. Nämä on tämmönen iltasanomat meininki, että sama uutista tulee uudestaan ja uudestaan, mutta eri näkökannasta tai kulmasta vaan. Mikä on historical stats? Okei, täällä on vaan jotain tällaisia. Nämä statsit ei meitä kiinnosta ollenkaan. Ja tosiaan ensi kerralla, kun pelataan painiperjantaita, niin se on totta kai ensi viikon, katon kalenteri, ensi viikon painiperjantai. Ja sen jälkeen meillä onkin sitten jo ensimmäinen pay-per-view, eli Money in the Bank, missä saadaan tuo PNP-rahasalkku niin sanotusti liikkeelle. Mutta joo, tähän päättyneen meidän ensimmäinen Universe-pelailuviikko. Kiitoksia hei kaikille seurasta. Nähdään seuraavassa painiperjantaissa muutaman viikon päästä. Se on se juttu. Hey.